Tervetuloa seuraamaan RTVn yölähetystä. Tänään meillä on hyvin erityislaatuinen miesvieras ja hänetkin olette tavanneet kyllä oman sarjansa kanssa RTVllä. Hän on Arto Ukko Hämäläinen. Tervetuloa Arto. Kiitos, kiitos. Vai kutsunko sinua Ukoksi? Se on ihan yksi haile, mä tottelen molempia nimiä. Aha, selvä. Kaikilla mennään. Kaikilla mennään. Joo, mitkä se on tämän päivän fiilikset? Olet tuossa tehnyt muuttua uudelle paikkakunnalle ja olet pistänyt vähän siellä tuulemaan. Joo, se on mutta sä kysyit ensin, että mikä on tämän päivän fiilis. Joo. Tiedätkö, mun täytyy tunnustaa, että jännitti ihan perkeleesti tulla tänne. No joha, mikä se nyt? Yleensä 10-11 välissä, jos mulle pantaisi aivokäyrä tohon noin, niin tulee ihan silkkaa suoraan. Et meneekö yhteen saakka? Se no niin, siitä se selviää, Tänään meillä on myöskin tekniikassa Heidi paikalla, joten saamme kuvaa vähän useammastikin kuvakulmasta kuin mitä perinteisesti näissä suorissa lähetyksissä on tupattu saamaan. Terve Heidi! Jeps. Okei, eipä siinä mitään. Niin lähdetäänkö siitä liikkeelle, että kerrotko hieman, että kuka on Arto Ukko Hämäläinen siltä varalta, jos joku ei vielä sitä tiedä? Mm. Joo, 62 vuotta elämäiloa. Elämän ainoa voima, koko universumin ainoa voima on mulle rakkaus. Ja tehdä liitto omassa elämässä rakkauden kanssa, se on muuten rock. Mulla on 4 lasta, lapsenlapsia, kuinka perkelee monta niitä onkaan, 6 lastenlasta, joo. Ja asun Tanian kanssa, ai että mä rakastan Tania sua. Asun Tanian kanssa Orimattilassa Koskusten vanhassa koulussa, joka me ostettiin tuossa syyskuussa itse asiassa ostettiin se. Ja siellä me asutaan nyt ja sitä on tullut laiteltua semmoiseksi elämänmyönteiseksi keskukseksi. Tykkään moottoripyöristä, isoista amerikkalaisista autoista, V8 murina. Naisia mä pelkään. Mitähän muut? No se pelko on viisauden alku. Kyllä mä varmaan 4 tunnista kerrotaan lätistä lisääkin. Mut lyhyesti. Ihan varmasti. Tosiaan niin meillä on yleensäkin tässä niin kuin yölähetyksessä käsitellään vähän kaikkea maan ja taivaan väliltä. Ja sä oot kotoisin niin sieltä Pohjois-Karjalan perukolta, mistä minäkin olen. Joo. Että tämmöiset karjalaiset päät on löyty nyt yhtenä tänne. No nyt on ja niin kauniit. Oi jumakeuta. Meillä on aina tukka hyvin. Kyllä on. Joo, mun sukujuuret on sieltä Koitereelta, Ilomantsista, runonlaulajien alueelta. Elias Lönnroth muun muassa joutui kantelettareen kirjoittaa kokonaan uusiksi, kun se tapasi sitä järven toiselta puolelta Mateli Kuivalattaren. Niin se viikon kaksi kohan se joutui kirjoittaa uudestaan, kun Mateli lauleli sille. Sieltä! Ja kyllä se karjalaisuus on mulla niin kuin monen sukupolven perimässä. Näitä päitä on Karjalan mäntyyn kosautettu. Mutta se on niin ihania ne männyt. Ne kestää sen. Kyllä. Onko päät kestänyt? On joo. Itse asiassa pää on se kuin jalostunut vaan niistä kosauksista. Ne on kaikki ollut lahjoja ne kosautukset. Kyllä. Silloin kun oikein turvoksissa huulet, niin sitä siltä tunnu, mutta sitten. Tulitko asuneeksi siellä sitten pidemmän aikaa vai? No joo, en. 2 ensimmäistä vuotta asuin siellä. Ja sitten muutettiin 50-luvun lopulla niin muutettiin Vantaalle ja Ylästöön ja siellähän mä asuin sitten sen 30 vuotta ja
sieltähän tämä mun puhetapakin on sillä, että ei tässä paljon karjalaisuutta ole. Kyllä. Niin sieltä ja sitten... Sanohan uudelleen se paikkakunta, missä se on? Siis Vantaan Ylästö. Ah, Vantaan Ylästö. Joo, Vantaan Ylästö. Joo, joo ja mä ajattelin, että Ylästö on jossain tosi kaukana. Ei, se on, on se, ei täältä kuule riskimies edes kiveen heitä sinne. No, on, se, se on kaakana täältä. Onhan. Ja sitten sen jälkeenhän mä oon asunut vaikka ja missä. Onko vähän semmoista kulkurin verta? On, sitä, sitä on kuule ja sillä lailla, että jos... mulla on tullut semmoinen tunne, että tämä juttu on nähty. Mm. Se ei ole pitkäaikainen prosessissa mun lähteminen siitä sitten ollut. Nyt oikeastaan niin kun Tanjan kanssa ollaan kyllä yli 3 vuotta ollaan jo kulettu kimpassa. Se on mulla ihan helvetin pitkä aika. Ja nyt mulla on kyllä semmoinen tunne toimesta, niin tosin mä oon helvetin huono ennustaa, ja ennustaminen yleensä ihan hemmetin hankalaa, varsinkin tulevaisuudessa. Mm-hmm. Mutta nyt tuntuu, että on semmoinen mesta niin, että nyt alkaa rokki soimaan ihan oikeasti. Kyllä. Sulla on ukko aika värikäs historia kaikin. Joo. Kyllä mä, silloin kun mä oon oman elämäni käsikirjoituksen kirjoittanut, niin aina kun on ollut just tää honkavaihe, silloin kun jytisee pääpetäjää, niin kyllä mä ajattelin, että kyllä mulla on kusta päässä, kun mä oon tämmöisen elämän käsikirjoituksen kirjoittanut itselleni. Mutta tänä päivänä mä oon käsittämättömän kiitollinen siitä mun kässäristä. Ja on siihen sisältynyt. Et mähän en ole ei sitten pätkääkään henkinen ihminen. Mä oon henki. Mä hengitän. Mm-hmm. Mä en tarvii semmoista asiaa kuin hengellisyys. Tai kuin itteni ulkopuolella olevia jumalia tai allahjaita. Mitä sä ajattelet sillä käsitteellä ylipäätänsä? Mitä se sulle tarkoittaa? Se henkisyys. Henkisyys, no mulle se on jotain semmoista, että mun pitäisi etsiä itteni ulkopuolelta jotain. Mun on kaikki sisällä. Ihan kaikki. Mutta eikö henkisyys myöskin etsi itsensä sisältä asioita? Kaikkea ei tarvii ulkoistaa. Mä olin helvetin juntti. Niin no joo, okei. Mun faija ja mutsi oli seurakunnalla duunissa. Joo. Ja mulle tuli sieltä sitten piirin tapa käsitellä henkisyyttä. Jeesus sitä, Jeesus tätä. Ja on sieltä tuleva tuomitsemaan. Ja Herran pelko on viisauden alku. Ja älä pilkkaa Jumalaa. Ja kaikki tämmöinen, joka perustuu pelkoon. Minun vituttaa semmoinen asia. Jos minussa on jotain ja vajavaisuutta ja jotain vikaa, silloin se on myös tässä luojassa, joka on elämän luonut. Kyllä, kyllä. Et mä voin tietysti ajatella niin, että perkele pitäisi olla laihempi. Se on totta. Mutta en mä sitä pidä itteni vikana sinänsä. Se on mun ominaisuus. Ja sitten jos tietyn merkkiset autot ohittaa, en viitti sanoa, mutta rumpukurssilta kuulette kyllä sen merkinkin. Niin tietyn merkkiset autot ohittaa keltaisella viivoilla ja niillä on aina niin saatanan kiire. Että ei olisi pemarikuskit. Aika nätinäköinen halli täällä. Kyllä, kyllä, kyllä. Joo, Saksasta se on se merkki kumminkin, sen verran mä paljastan kumminkin, mutta jääkö nyt sanomatta. Niin kyllähän mulla on vitutuskäyrä nousee 100 tappiin välittömästi. No sinusta ei tullut evankelistaa. Sinusta tuli oman tien kulkija. Mihin kaikkeen se oma tien on sinut vienyt? Sinä oot jo vähän tässä pikkasen sanonutkin, että nämä Amerikan rauvat ja prätkät ja tällaiset on ollut aika kova juttu joskus. On ollut joo. Niin, katsos, mähän ennen ja pidin siinä vaiheessa, kun mä pelkäsin, niin myös jo itteeni, saatikka, että mä pelkään naisia. Niin mähän pidin itteeni pienimunaisena sähläjänä. Niin silloinhan siihen kuulu isot amerikkalaiset autot. No, kyllä mä tykkään edelleenkin sitä Vegasin jytinestä. Kyllä. Ja muutama servoletti on ollut. Mä olin niin kuin vannoutunut GM-mies. Et moparikuskit oli ihan
Ja sitten harrikat. Niitä mulla joku puolenkymmentä on ollut kanssa. Joo. Ja sittenhän se mun henkinen korkeakoulu, niin mä olin yrittäjä 27 vuotta. Nyt mä onnistun. Mun ei tarvi enää yrittää. Mä oon. Minä Kyllä. olen. Niin mä rakensin huoltoasemia, kiertelin ympäri Suomea ja mun kielioppi on sieltä rakennustyömailta. Se on mun korkeakoulu ollut, niin kuin henkisyyteen kanssa. Ja mun pääpiispa ja paavi on ollut Shell, merkkinen organisaatio. Niin te tiedätte niin, että siellä on hyvin korkealla tämä moraali. Voin kyllä kuvitella. Mm. Ja sitten tosiaan 10 vuotta sitten multa leikattiin lonkka ja se meni vähän sen ketuilleen se leikkaus niin, että leikkaus muuten onnistui hyvin, mutta skalppi osui tuohon neloshermoon kirurgilla. Ja mulla jäi siitä hermosärky ja mä oon tänä päivänä käsittämättömän onnellinen niin, että mä oon senkin kirjoittanut mun käsikirjoitukseen. Että mä olin silloin vähän reilu 50, kun mä jäin eläkkeelle. Mä sanoin silloin näin, että mä jään eläkkeelle. Tänään mä oon sitä, että mä pääsin eläkkeelle. Nyt mä teen sitä tässä elämässä, minkä mä oon kirjoittanut mun omaan käsikirjoitukseen. Se on intohimo tehdä tätä hommaa. Lisäksi olet siinä erittäin taitava. Kiitos. Olen ostanut tai saanut tämmöisen lahjaksi sinulta tämmöisen kyseisen rummun, jota teet. Joo. Mitä kautta ihan alkuun nämä rummut tuli sun elämään? Mikä oli se juttu? Mä oon aina digannut noista rummuista. Ja just nämä primitiivirummut. Mutta ne oli alussa semmoisia pelottavia, vähän semmoisia noita hommia. Ja tämmöisiä juttuja. Sitten oli Mikkelissä joskus 90-luvulla. Semmoinen, niin joskus silloin oli, en mä muista niitä vuosilukuja, mutta ei sillä ole merkitys. Niin oli justiinsa tämmöinen, että tuu tekemään oma shamaanirumpukurssi. Muistatko, kuka veti? Penttilä. Se on se, kyllä nämä mikkeliläiset tietää sen, se on se kellosepän. Oliko se se veli tai joku tämmöinen näin. Silloinen guru joku. En mä tuntunut ollenkaan näitä. Se oli vain se kurssi, minkä mä kävin. Joo. Siellä me tehtiin semmoinen pikkuinen, muun muassa pikku Schöpölin, semmoinen ton kokoinen rumpu. Mutta me tehtiin se ihan vanhan liiton tavalla. Me niin kuin yhdestä puusta taivutettiin se kaari ja sitten kuusen juurella ommeltiin kiinni se kaari ja näin poispäin. Siitä sitten jäi semmoinen vautun, että jumalauttaa upeata hommaa. Siitä se lähti, että kyllä mä nyt on 25 vuotta vissiin jo rumpuja tehnyt. Ja vieläkin syntyy, tiedätkö, sillä lailla, että mä varmaan 2 rumpua viikosta koko aika. Kyllä. Nyt se on ilmeisesti sitten vielä niin kuin oikein eksponentiaalisesti viime vuosina kasvanut tämä rumpujen tekorytmi. Että on jo, rumpukursseja on oikein mukavasti. Ja kun mä maalaan niihin rumpuihin semmoisia kuvia, joita mä intuitiolla näen taikka saan, niin se on myös niin käsittämättömän upeata luoja yhteyttä. Luoda. Hmm. Olla luoja. Ja mä voin kirjoittaa sen sanan isolla kirjaimella siihen, että minä olen luoja, kun mä teen niitä rumpuja. Kyllä. Välillä mä katson, että kuka vittu ton on maalannut. Että silloin, kun mä alan tekemään sitä, niin se on ihan, wow. Ihan pitää oikein itteensä hyvällä poskella, että hyvä ukko, aivan saatana makea rumpu. Mutta ne on todellakin no, sitä. No rumpuun tekemiseen, liittyykö siihen jotain tällaista mystiikkaa tai muuta tämmöistä? Onko siinä jotain riittejä sulla vai onko se vaan ihan tavallaan semmoista arkista tekemistä vai onko siinä jotain tämmöistä? Koko asia mystiikka, paranormaali, yliluonnollinen. On mulle täysin vieraita juttuja. Miksi ne on vieraita? Onko käsite väärä? Oh. Siis siinä mielessä, niin, että kun mä tiedän ainoastaan sillä tavalla, niin, että jos tästä luonnollisuudesta ja tästä mystiikasta pitäisi puhua, niin mun järki on aliluonnollinen. Hmm.
koko universumissa ei ole mitään mystistä tai yliluonnollista tai paranormaalia. Se, miten me ihmiset, me ollaan vain niin käsittämättömän kaunis lahja saatu olla, että me ollaan näin vitun tyhmiä. Et meillä on antoi järki vaan, että jos on niin pieni pätkä, mitä me tajutaan meidän järjellä. Kuullaan tietyt äänet, nähdään tietyt valon taajuudet. Ja sitten kaikki muuhan on. Ja sitä me sanotaan, että se on yliluonnollista tai mystiikka. Olisiko yliaistillinen näihin kokemuksiin parempi? No joo, ton sanan mä voisin jollain tavalla nielasta. Toi on semmoinen rapala, ollaan Vääksyssä, täällä tehdään rapalat. Niin ton mä voisin nielasta. Okei, otetaan se sana. Niin mulle ei ole mitään semmoista siinä niin kuin mystiikkaa. Totta ihmeessä esimerkiksi samaani matka. Tai rummun kanssa toisiin universumeihin ja toisiin ulottuvuuksiin ja toisiin aikaan. Esimerkiksi rummuttaa itsensä johonkin 30 000 vuotta sitten olevaa hetkeä. Niin onhan se vau. Wow. Mutta ei se mulle mystistä ole. Se on vau. No sekin on ihan hyvä sana kuvaamaan. Joo. Ja antaa kokemukselle jonkunnäköisen. Ja mä haluan elää elämäni sillä tavalla niin, että mä saan päivässä sanoa monta kertaa vau. Wow. Mä sanon joskus jopa vau sille omalle tunteelle, kun se yksi tietymerkkinen pörkelee auto kiilaa. Kun mä oon saanut sen tunteen käsiteltyä ensin itse, semmoista vau, tuli ihan vedettyä herniä, että nenä oikein huolella. Näitä vau-kokemuksia on, kun tuntuu. Kyllä. Mitkä on niitä ensimmäisiä vau-kokemuksia tässä elämässä? Tässä elämässä? Jaa. Yksi hetki mulle on jäänyt mieleen. Mä olin ihan skidi. En ollut kouluskaan vielä, mutsi oli himas silloin. Mä katsoin sen peiliä ja peilistä katsoin omaa lärviäni. Ja sit siinä oli ikkuna vieressä, sieltä ikkunasta paistoi aurinko ja se osui mun silmiin. Niin mä sanoin sitten äitille, että äiti, mun silmistä loistaa aurinko. Mikä oli reaktio? Mutsi tuli siihen viereen ja itki ja halas mua. Se jäi mulle mieleen. Ja se oli semmoinen hetki, että silloin, ja mulla oli semmoinen tunne niin, että hetkinen, nyt mut tuntuu ihan sikamaisen hyvältä. Mutta muuten niinku semmoisia, että mulla olisi niinku ollut henkisiä kokemuksia penskana, niin ei. Se oli suuri niinku semmoinen tunne ja ilo ja riemu, kun faijan vanha Husqvarna mopo saatiin käyntiin. Eikä siinä ollut muuta vikaa kuin tulpassa piikki perkele. Ja silloin oltiin 10 V. Saiko sitä polkea niin kuin tulpatonta mopoa? Vittu, sitä työnnettiin kuin lehden. Enemmän se kulki kaurapuurulla kuin pensalla. Kyllä, tuli kyllä. Ihan paska, aivan sohlomopo. Aivan oikein. Joo. Kyllä, kyllä. No tosiaan niin... Tämmöinen niin kuin kokemus lapsuudesta, mitä sä sanoit siitä peilin edessä, niin kyllä mä mieltäisin sen henkiseksi kokemukseksi. Kyllä se varmaan sitä on. Mutta kato, mä oon kunnon juntti. Tai sitten mitä, suotta noita liikoja sanoja käyttämään, kun vähemmälläkin pärjää. Nyt sä osuit taas siihen ytimeen siinä mielessä, mutta kun mun mielestä elämä on itse. Siis elämä on. Ja sitten jos elämää pitää ruveta selittämään jollain tavalla, mun mielestä semmoiset, varsinkin miehet, ne on aika säälittäviä, joita tarvii selittää. Siis selittävät miehet yleensä on mun mielestä säälittäviä. Niin, ainakin silloin kun ne joutuu omaa käytöstään selittämään. Sieltäkään se tulee. Taikka yleensä niin kuin omaa olemassaoloa selittämään. Oi jumala, oot kyllä mä oon ollut kuule säälittävä. Mä siis tunnistan itteni sen säälittävyyden, kun mä oon pelännyt elämää. Pelännyt muita ihmisiä. Ja mä oon ollut käsittämättömän upea luomaan pelon tunnetta. Että oikein niin kuin huimaa äijä siinä. Kyllä vain. Otetaan tässä vaiheessa vähän yleisöä mukaan tähän meidän keskusteluun. Elikkä täällä joo, tervetuloa tänne vaan koko jengi. Täällähän me ollaan. Ja täällä on tosiaan käyty jo oikein vilkaista keskustelua jo. Oikeastaan jo siinä vaiheessa, kun tämä lähetys alkoi, niin täällä on jo hyvin paljon keskustelua. Katso kyselee, että onko rummutusta tulossa.
Rumpuja ei tänään ole kyllä mukana, mutta puhetta siitä kyllä varmasti vielä tässä 4 tunnin aikana piisaa. Että nyt vasta kosketellaan näitä rajapintoja, että katsotaan, että joo, mikä on meininki tässä. Ja jos ihan rehellisiä ollaan, niin mulla oli tarkoitus tänä aamuna, että mä otan rummun mukaan. Mutta mä olin niin kusisukassa, kun mä lähdin tulemaan tänne näin. Pelkäsin, jännitin taas. Mä unohdin sen. No, ei se mitään, ei se joo, mitään. Mutta se on, näin se kulkee. Laszlo 65 sanoi, että tuttu paikka, missä ukko asuu, tuli pentuna pihapiirissä leikittyä. Aha, selvä. Sieltä suunnilta. Joo. Täällä Katsu lähettelee rakkautta kaikille, otetaan mekin täällä sen vastaan. Kiitos. Joo, Jaana Pulkkinen, ensimmäinen kysymys vieraalta olisi, mitä tapahtuu kuoleman jälkeen? Mitä sanotte siitä, tuleeko kuollut ystävä medioistunnossa käymään meidän luona? Onko sulla tämmöisestä kokemusta? Oletko menettänyt jonkun, joo, joka olisi niin kuin sitten kuolemansa jälkeen jollain tavalla on, siis mun maailmankuvassa ei kuolemaa ole. Siinä vaan energia muuttaa muotoonsa. Et semmoinen asia kuin kuolema, niin se on sana. No mulla oli kyllä semmoinen mediokokemus. Mun ystävä joitain vuosia sitten niin oli Oulussa tämmöinen spirituaaliseura joku kesäpäivät. Ja 3 päivää aikaisemmin niin hän soitti mulle sitten niin, että nyt yksi on peruuttanut, että tulisitko, että pääset Nallikariin mökille. Ja siellä on spirituaalipäivät. Niin mun ykkösajatus Nallikariin mökille. Et hörhöt saa ihan rauhassa olla siellä, mutta juu, kyllä mä tulen. Mentiin sitten sinne ja se mun elämäni ensimmäinen tämmöinen mediotilaisuus, missä mä olin. Mä en ole koskaan ollut missään, kun mun mielestä kaikki nämä mediot on kusettajia. Otetaanpa imperfekti tähän näin. Mun mielestä kaikki mediot oli kusettajia. Darren Brittan oli äijän nimi Englannista, aika nuori veijari. Sekin oli 3 päivää aikaisemmin saanut tietää, että hän onkin Oulussa mediotilaisuutta pitämässä, koska se päämedio oli tullut kipeäksi. Et mä katsoin, että aika jännä yhteensattuma, että mulla kumpikin 3 päivää sitten vasta tiedettiin, että nyt mulla on täällä Hörhölässä kuuntelemassa paskajauhantaa. No, ei se toinenhan oli se paskajauhantaa. Helvetisti akkoja siellä auditori tai mikä helvetin tilaisuus, no siellä tilas kumminkin. Mä olin sitten melko lailla siellä takarivissä ja hiihittelin siellä yksiksi, että vittu täällä mä olen perkele. Aivan mahtavaa katsoa näitä höynäytettäviä. No se ensimmäinen tunti meni sillä lailla, että miten perkele se noin hyvin keksii. Ja ne, ketkä on mediotilaisuudessa siis ollut, niin hän tietää niin, että varsinkin tämmöinen massamediotilaisuus, niin että sieltä niin kuin, tulee niin kuin, sieltä viesti sieltä rajan takaa joltain läheiseltä tai joltain yleensä, että medioista aistii näin, tai ainakin tämä medio oli. Mulla ei ole paljon muita kokemuksia, ei olekaan kyllä tästä. Että mä puhun semmoista asiasta, mistä mulla on niin kuin, hyvin vähän kokemusta. Mutta on kokemus. Kyllä. No. Ainahan ne oli ne eturiviakat, kun nousi pystyyn. Tää on mulle, tää on mulle, tää on mulle. Ja mä hiihtelin, että no siellähän oot. 2 tuntia kun olin mennyt, niin mä olin vakuuttunut, että ei vittu, tässä pitää olla jotain munaa tässä hommassa. Että ei se saatana voi noin hyvin arvata. Ei voi millään. Näin poispäin. Et se tilaisuus oli niin kuin loppumassa ja sit se sieltä sanoi, että hei, you man at the backseat with a beard. You. Patam. Rupesin katsomaan, että olisikohan siellä vielä joku parrekas tuolla takana, mutta ei ollut. Joo, tää tulee nyt viestiä sulle. Tässä on 2 ihmistä. Nämä on molemmat hyvin iloisia ja valovoimaisia ihmisiä. Toinen on tämmöinen harmaatukkainen mies, joka on ollut monessa sun elämässä, sun kanssasi, joka on elänyt tai ollut sulle oppaan. Ja mulle jysähti isoisä mieleen. Ja kun mä tiedän sitten taas itse, mä olin jo siihen mennessä rummutellut jonkun verran, niin mä olin käynyt samaanimatkalla katsomassa, kun isoisä on sytyttänyt mulle Jylgynin tulen. Puhutaan siitä vähän myöhemmin. Ja toinen on tässä
nainen, joka on hyvin valoisa. Ilmeisesti sun äiti. Hän on hiljattain kuollut omaan sänkyynsä kotona. Siinä vaiheessa loppui mun vastarinta. Se piti just paikkansa. Nämä molemmat tulee olemaan sun kanssasi koko loppuelämän ja tässä inkarnaatiossa auttaa sua tekemään sun oman osan, minkä sä oot valinnut tehdä. Ja se on todella kaunis ja upea, se sun, taikka se sun käsikirjoitus tässä kohtaa elämässä. Mä olin ihan hiljaa. Mä olin aivan mykistynyt siinä. Joo, sun äitillä on vielä tässä yksi viesti. Mun isä asui silloin Vantaalla Ylästössä edelleenkin ja mun äiti oli kuollut just sinne Ylästön taloon. Ja tiesin, mistä hän puhuu, kun Darren Brittan sanoi mulle sillä, että siellä on semmoinen valkoinen lipasto olohuoneessa. Oikeassa ylälaatikossa on sun äitis korut. Siellä on Ankh-risti. Käy hae se ja pane se alttari. Oli muuten helppo käydä paskalla sen jälkeen, vatta ihan kuralla. Mä olin niin siis kerta kaikkiaan sain pesismailalla siellä ja oikein huolella, sekä polvea että etu- ja takaraivoa. Tää oli semmoinen kokemus sillä lailla niin, että niin, ja sitten mä menin sieltä isän luo käymään Vantaalla ja vaivihkaa menin siihen piirronilaatikolla ja vedin sen auki. Ui saatana. Siellä se oli se Ankh-risti. Kuoleman jälkeistä elämää. Mä ootan sitä. Mutta vielä on tässä tehtävää, ei mennä sinne ihan vielä. Okei, otetaan tuossa 12 jälkeen. Katsotaan sitten, niin kuin, kyllä kyllä. Se on muutenkin vähän kello 12, vähän niin kuin sitten haamujen aikaa. Okei. Katsotaan lisää. Tuo oli oikein hieno tarina muuten ja kiitos. Mukavasti kerrottu. Aha, kiitos. Että ei pelkästään tarina, vaan... myöskin se, mitä kertoo. Ja täällä onkin itse asiassa muutkin huomannut tämän, että katso kirjoittaa hauska mies. Mm-hmm. Ja Oblivion Strain kirjoittaa, että hyvä näkökulma ukolla uskontoihin. Ja Oblivion Strain jatkaa kysymystä, että kysymys ukolle, onko rummuttelija sen nauhoitettu ja teetkö biisejä vai niin sanottua improvisaatiota tilanteen mukaan? Niin, siis siinä mielessä niin, että rummuttaminen mulle ei ole musiikkia. Mulla on elämä kulkenut siihen ja sillä tavalla niin, että rumpu soittaa mua. Kun mä otan rummun käteen ja alan rummuttamaan, niin mulla on omat tietyt semmoiset vähän niin kuin mantramaiset, seremoniaaliset tavat, mitä mä teen siinä alussa. Ja sen jälkeen mä soitan, vaan lyön rumpuu sillä lailla niin, että yhtäkkiä mä en huomaa, että mä en enää tee yhtään mitään, vaan mä vaivun semmoiseen nirvanaan. Ja sitä kautta niin kun tulee se rummun lahja. Et ei. Joskus hauskaa pidän, mulla on pouvovi siellä vielä, niin sillä mä voin vähän jammailla. Mutta muuten, jos mä otan rummun käteen, niin se on aivan muuta kuin soittaminen. Teillä on vähän niin kuin tavallaan roolit vaihtunut, että ukosta tulee instrumentti. Juuri näin. Se on juuri näin. Joo, hyvin sanottu. No miten, jos ajatellaan tätä rummutista ja sanoit, että se ei ole sulle niin kuin periaatteessa musiikkia, ja se on helppo ymmärtää. Mutta onko se sitten... tapa meditaatioon tai johonkin tällaiseen hiljentymiseen, pienen rytmin saattelemana, vai miten sä ajattelet? Perkele tätä meikäläisen kapinallista luonnetta. Kaikki tämmöiset meditaatiot sun muut, niin ennen mä sanoin, että aistakaa paska. Kaikki yrittäminen. Joo, mutta kyllä mä nimenomaan sanon sen sillä tavalla, että se, tänä päivänä että se on meditaatiota. Joo. Se on nimenomaan
mulle sen niin, että mä saan oman järjen balanssiin, tasapainoon, rauhaan. Käytän sanontaa sillä tavalla niin, että mä niin kuin tavallaan tietyllä tavalla hiljennän. Koska sen lisäksi, että mä oon näin kaunis, mä oon myös äärettömän viisas. Ja sehän tarkoittaa, että mulla on miljoona ajatus päässä kaalis koko aika koiseen. Ja jos mä rupean niin kuin tällään näin, niin kuin niin mä tuntuu, että voi vittu, ei jaksa viittiä. Mutta sitten kun mulla on tekemistä käsillä, että mä otan sen rummun käteen, niin silloin mä pystynkin meditoimaan. Silloin mä saan sen sisäisen ääneni semmoisen rauhaan. Mä muistan, kun mä aloitin rummun kanssa, niin mun piti oikein järjellä sanoa, että pidä nyt perkele turpas kiinni. Että nyt mä kuuntelen mun sydäntä ja sielua. Niiden kautta on se yhteys universumiin. Ja kyllä, se on meditaatio. Ei tainnut olla kovin helppoa tuo järjen kesyttäminen. Mulla meni 10 vuotta, ennen kuin mä sain edes pienenkään tuta, mitä on ja samaani matkustaminen. Mutta kato, kun mä oon tämmöinen kaunis ja viisas, niin totta kai mä osaankin vielä kaikki. En mä keltään kysynyt neuvoa silloin. Kaikkien ei tarvitse olla ihan näin tyhmiä kuin minä. Siihen löytyy apuja aika paljon ja suosittelenkin sillä tavalla, että ne elderit, ne kokeneemmat, ne jotka on rummun kanssa ollut, niin käyttäkää. Millä tavalla järki kesytetään? Hiton vaikea kysymys muuten. Sen takia mä ajattelin, että kun sä oot kuitenkin kaikki tietävä ja näkevä ja kokeva, niin tämänkin asian ja ai tiedät. Saatana. Näinköhän isähi omaa monttuuni. Kerro vaan, miten se kävi omalla kohdalla. Joo. Kyllä se on ollut sillä tavalla, että ne kaikkein suurimmat vastoinkäymiset ja tuskat. Ne kun mä huomaan sillä tavalla, että musta ei ole mihinkään, mä en ole mitään. Että mä oon, niin kuin, mä oon todella niin kuin hajonnut. Niin sieltä sisältä löytyy se aito. Sieltä kautta mä sain yhteyden mun omaan elämän käsikirjoitukseen. Sieltä kautta mä opin ymmärtämään niin kuin, järjen todellisen rajallisuuden. Tämä eka pitää itsensä vähän niin kuin piestä niin kuin vierasta sikaa ja sitten kun alkaa tulemaan pohja vastaan ja seinät päälle, niin sit huomaa. Niin mä en tiedä, onko se tarkoittaako, voiko sitä yleistä ihan, mutta mun kohdalla on ollut näin. Se, että mä uskalsin olla minä, niin siihen tarvittiin sillä tavalla niin, että mä sain kokea sen pelon ihan järisyttävän suurena ensin. Pelko on siinäkin mielessä niin kuin aika monitahoinen juttu, että se myös pesee paskaa pois. Miten se kävi omalla kohdalla? Se alkoi vuonna 1991. Mä olin sössinyt oma elämäni silloin. Ihan totaalisesti sössinyt. Mulla oli 3 lasta silloin ja mulla oli Kerimäellä silloin kesämökkiä. Mä lähdin sinne nuolemaan haavoja. Mä en ollut viikkoa edes nukkunut. Ja mun toinen pojista oli silloin 5-vuotias ja se lähti mun mukaan sit sinne. Ja sinne mökille mä menin. Hitto, että on kuullut, että se ihan oikeasti tuntuu, kun mä kerron tätä näin. Mä oon siinä hetkessä nyt. Pikkujätkä sai särjen sieltä. Ja sit se oli sillä tavalla, että paista mulle tähän.
Se oli aika iso särki. Kissan kalat, eihän sitä. Eihän tuommoista mitään. No mä paistoin se sille. Se jätkä veti ruotoineen päivineensä. Mä laitoin pikkujätkän nukkumaan sit sinne ja aloin sitten sitä omaa oloni sillä normaalilla opitulla tavalla puuduttamaan. Se oli kaljaa ja koskenkorvaa. Mut silloin oli tuska niin valtava, että se ei auttanut mitään. Mä muistan, kun mä kömmin sinne sänkyyn ja tietämättäni elämäni ensimmäisen kerran rukoilin. Mä sanoin siellä sängyssä, että anna vittu edes nukkua. Ja mä sanoin sen, tiedätkö, täysin vilpittömästi. Täysin läpinäkyvästi ja täysin rehellisesti. Siinä ei ollut mitään, mikä olisi ollut falskia. Siinä ei ollut mitään järkevää. Se oli pelkästään sydän ja sielu, kun pyysi universumilta. Anna vittu edes nukkua. Mä olin viikon valvonut ja mä nukahdin kuin pikkupoika. Mä nukuin koko yön täydellisen hyvän syvän unen. Ja aamulla kun mä heräsin, mä muistin sen rauhan. Taikka mä tunsin sen rauhan. Se rauhan tunne oli suunnin piirtein samanlainen, minkä mä koin silloin mun äitin kanssa, kun mä katsoin itteeni peilistä ja sanoin, että äiti, mun silmissä loistaa aurinko. Se kun äiti tuli ja halasi mun itki. Mulla oli semmoinen tunne, että mä olin mun äidin sylissä. Silloin aamulla, aikuisena miehen. Ja se oli ihan käsittämättömän upea kokemus se tunne, että voi vittu, mitä tää on? No sitten, se oli loppukesää, kun me mentiin sinne, ja se oli helvetinmoinen myrskytuuli siellä. Vaahtopäät iski siihen rantsuun ja näin poispäin. Aamulla, kun mä heräsin, mä menin sitten keittiöön ja siitä, kun sinne järvelle ja kurkkasin ikkunasta ulos. Se oli täydellisen tyyni aamu. Ja mulla semmoinen valtava rauhantunne. Ne ongelmat, mitkä oli mut luistanut siihen, niin mulla oli katos edellisenä iltana ollut semmoinen olo, että nyt on kerrostalo sortunut mun päälle. Ja mä oon siellä ykköskerroksessa. Kaiken paskan keskenä tuhoutuneena. Ei mitään toivoa. Nyt mä kuule seisoin semmoisen mäen päällä yö. Minä seison mäellä ja mä näen kylän siellä alhaalla. Siellä on mökkejä. Ja mä tiesin, että se on yksi mökki on mun. Ja mä tiesin, että se on pimeän. Siellä ei ole valo. Mutta ne muut ihmiset, jotka liittyi siihen mun ongelmaan, jonka mä olin itse luonut kumminkin itselleni, sen pelon. Niin mä näin niitäkin, ne liittyi siihen vyyhtiin. Osalla oli valo päällä, osalla ei. Ja mä ymmärsin sitä tilannetta paljon, paljon laajemmin. Edellisenä iltana se oli ollut sillä lailla niin, että mä oon täysin epäonnistunut. Mä oon täysin paska jätkä. Nyt. Mielenkiintoista. No, pikkujätkä heräs sitten ja kysyi, että isi keitä puuroo. Mä sanoin, joo totta kai isi keittää puuroo. Ja kurkkasin sitä ikkunasta ulos. Siellä jatkoi se sama myrsky. Toi oli semmoinen momentum mulle, niin että silloin mä tajusin, että mä en taju. Ja siinä vaiheessa mä tajusin, että elämässä on sitten semmoisia voimia ja asioita, joita ei pysty järjellä selittämään. Totta ihmeessä mä yritin järjellä ensin selittää niitä. Näin poispäin. Mutta se oli semmoinen kokemus, joka ei mahtunut mihinkään muotoon. Mitähän sä muuten kysyit? En tiedä, mutta vastaus oli oikea. Hyvä, kiitos.
Kyllä. Joo. Katsotaan vielä lisää täällä näitä kysymyksiä ja kommentteja. Tästäkin edellisestä lähti oikein hyvä tämmöinen mukava johdanto tähän tarinaan. Vesa Konkelo kirjoittelee, että kaikki värähtelee, myös ääni on värähtelyä. Värähtelyä otamme vastaan. Polttomoottorin äänikin antaa kehomme tarvittaessa hyvää. Ja mä vielä sanon niin, että kaikki on energiaa, jolla on jo oma amplitudi ja frekvenssi, eli värähtely. Ihan kaikki on energiaa. Kyllä, kyllä. Tämä on ihan tieteellinen fakta. Se on näin. Jaana Pulkkinen kyselee, että näkeekö tämä mistään myöhemmin. No, kyllä tämän näkee. Tämä muutaman päivän kuluttua tulee, kunhan tästä musiikit ja muut kaikki niin kuin leikattu pois, mikä nyt voisi vähän tekijäoikeuden kosahtaa, niin sellaiset leikataan pois ja sitten tulee nähtäville. Joo. No, mitä se Arto tekee tänä päivänä? Heppu Heiska kysyy. Artohan tekee rumpuja, mutta tekee se varmaan muutakin. Juu, mä remppaan kämppää. Ai saatana, kuule, siellä sirkkelit laulaa. Siellä kuule maalaust alkoi tuossa kesäkuun ensimmäisenä viikonloppuina. Tervetuloa! Öljymaalilla maalaamme vanhan Koskusten kansakoulun ulkopuolelta. Remonttia. Kyllä vain, kyllä vain. Ja Heppu Heiska sanoi, että tervehys Mikkelis. No terve vaan. Joo, siitä moi. Ohi tuli tänään ajeltua. No tätä automerkkiä nyt vielä vähän kysellään, että mikä se nyt oli, mutta käykää siellä rumpuretriitissä, rumpukurssilla, niin siinä se ehkä taitaa tulla. Se tulee siellä. Toki tämä on heitetty leveällä hymyillä, että ehkä se on jotenkin aavistettu, mistä voisi olla kysymys. Joo. Ja Findotter kyselee tästä jälleensyntymästä ja joogeista, mitä sun ajatukset on niistä. Tässä vähän käsiteltiin tätä kuolemaa, mutta onko sulla jälleensyntymää jotain? On, ilman ajatusta? Muuta. Täällähän siis heitetään monta monituista keikkaa. Ja ihan, mikä palvelee kokonaisuutta? Sen mukaan esimerkiksi, niin kun, mä voisin sanoa, että esimerkiksi niin kun, ihan täydellisesti aivon, tai niin kuin tämmöinen, jolla on vammautuneet aivot, jotka ei kykene elää normaalia ihmismäistä elämää, ja Afrikka, niin sehän voisi kuvitella, että meille, että se on ihan järkyttävän kamala yhdistelmä olla vammautuneena Afrikassa esimerkiksi. Mä heitän vaan tämmöisen näin, tai joku muu vastaava. Mutta se voi olla tarkkaan suunniteltu käsikirjoitus, että se palvelee just sitä kokonaisuutta. Tästä mä puhun muuten mun kirjassa. Ja taikka sitten joku Adolf Hitler. Sen teothan, jos me järjellä ajatellaan, niin ne on järkyttäviä. Mutta mikä se on koko universumin kokonaisuudessa ollut se Adolf Hitlerin oppi? Se tunnemaailman kokemus, minkä hän on saanut siitä. Onko se hyvä vai paha? Onko se väärin vai oikein? Mitkä on sun ajatukset? Totta kai, kun mä järjellä ajattelen sitä, niin siis niin kuin ihmismäisellä järjellä. Ihan saatana hullu äijä. Ihan pimeä. Väärin. Mutta sitten kun mä ajattelen taas, niin että onko universumissa yleensä oikeaa ja väärää, niin siinä vaiheessa tulee just sillä, että ei täällä ole oikeaa ja väärää. Täällä on vain eri taajuutta. Täällä on eri värähtely, erilaista energiaa. Niillä on eri taajuudet, mutta ei niistä kukaan hyvä, taikka mikään niistä ei ole hyvä taikka paha, väärä taikka oikea. Ne on eri taajuuksia. Syitä, seurauksia. Joo, mutta tämä ihmismäinen elämä sillä tavalla, että mä sanon, että tämä on niin vitun makeeta elää ihmisenä. Siis ajattelee, me voidaan niin kuin tämmöisiä niin kuin asioita, niin kuin esimerkiksi pelko. Me voidaan luoda pelon tunne sillä tavalla, että se on ihan, mä kuolen. Ja 10 sentin päässä, niin kyllä se joku aistii sen värähtelytaajuuden, mitä sulla on. Mutta siinä joku toinen henkimaailma henki, niin tuumaa vaan, että vai niin, katoppas, aivan makea värähtelytaajuus sulla. Niin.
Mutta me ihmiset pystytään luomaan tämmöisiä tunteita. Niin tämä on ihan käsittämättömän upea olla ihminen. Tämä ilo ja rakkaus, kun se tuntuu siltä niin, että ihan tuntuu, että pakahtuu. Wow. Siinä on vau-kokemus. Joo. Oblivion Strain kirjoittaa tällä, että ei ukko juntti ole. Nykyajan juntti on sellainen itsekeskeinen ekon kautta pullisteleva henkilö, joka luulee maailman pyörivän oman navan ympärillä. Kiitos. Nyt mun täytyy kuitata. Mä oon äärimmäisen itserakas ihminen. Mä olen ihan helvetin itsekeskeinen ihminen. Ja tää tarkoittaa mulle niin, että mä olen itse rakkaus. Mä olen rakkaus. Mä värähtelen rakkauden taajuudella. Mä rakastan itteeni. Mä olen mun universumin keskipisteessä aina. Mä keskitän oman elämäni tietäen, että se on mun universumin keskipiste. Siitäkään sen mä säteilen, mä värähtelen. Niin, voiko tässä sanoa, että me kaikki ihmiset omalla elämällämme säteilemme sitä rakkautta ympärillemme, jos me näin päätämme. Jos me näin päätämme. Taas se oman ajatuksen voima. Ja taaskin tämä luoja, suuri mysteeri. Se on antanut meille ajatuksen voiman kanssa. Me itse päätämme, miten sitä ajatusta ja voimaa käytämme. Juuri näin. Mulla on tapana aamuisin silloin, kun mä herään, niin mä nostan lapaset kohti taivasta. Kiitti vitusti tästä päivästä. Tänään on makea päivä seikkailla. Saas nähdä, mitä tänään tapahtuu. Se on mun aamumantra. Sillain niin, että jotkut lähtee käyntiin kahvilla. Mä lähden sillä, että mä nostan lapaset kohti taivasta. Mä itse päätän. Mä oon itse vastuussa omista ajatuksistani. Monena aamuna mä oon lähtenyt sillä, että voi vittu, mikä keliä pitäisi. Ei saatana. Sen mukaan on päivä mennytkin. Niin, itse luomme tavallaan niitä olosuhteita omassa sisällämme, että missä me sitten olemme. Juuri näin. Koko elämäni. Ei ole semmoista, niin kuin mun maailmassa, semmoista niin kuin ulkopuolista voimaa, enkeleitä, Jeesusta, Allahia, mitä tahansa tämmöistä, joka tulisi ja tekisi mun puolesta, mun elämässä sen, mikä mun pitää tehdä itse. Joo, täällä Oblivion Strain kirjoittaa, että isot mediatilaisuudet ovat mielestäni vain niin sanottuja herättelytapahtumia henkisyyteen. Ja onhan se ihan totta sinällään, että kaikki ihmiset ei kulje sitä samaa reittiä. Että ihmiset kulkee tavallaan niin kuin omaa polkuunsa jokainen ja siellä tulee vastaan niitä asioita, mitkä herättelee yhtä. Se ei välttämättä aina herättele sitä toista, mutta joo. Jokainen kulkee sen oman sielun polun mukaan. Ja toi oli mulle, niin kuin toi Oulu, mä kerron sitä suurella mielihyvällä siinä mielessä. Niin. Että taas se mun, että kyllä mä tiedän, niin yhä enempi mä nautin siitä vastauksesta, kun rumpukursseilla kysytään esimerkiksi silloin, kun värjätään nahkoja, että kun hän haluaisi tämmöisiä ja tämmöisiä, että mitä se tehdään, niin mä sanon, että mulla on tarkka vastaus. En tiedä. Tämä näin, että voin ihan suoraan sanoa, että mä en tiedä. Joo, Minna Tuikka toteaa täällä, että ikävä, että puhekielessä on paljon kiroilua, että ei voi tätä lasten kanssa kuunnella. Anteeksi, mä pyydän anteeksi. Tai sitten tässä Paulin haastattelussa aikana tuoda esille tämän käsitteen rakennusmiehen kieliopista. Se on ilmeisesti aika pitkälle iskostunut tässä vuosien varrella. Niin, tämä on nyt semmoinen juttu mulle sillä tavalla, että jos mä joudun keskittymään, miten mä puhun, niin ja mulla menee se tekniseksi harjoitteluksi. Mä mieluummin puhun näin, kun mä puhun, niin se on mulle luonnollinen tapa ilmaista itseäni. Kyllä, kyllä. Jussi Järvinen täällä toteaa, että sievästi kirottu, ei vihassa. Lapsi eli vanha sielu nuores kehos kestää tällaiset. Kiitos. Ja Oblivion Strain että toteaa, että kyllä se taitaa olla enemmän vanhempien kielenkäytöstä kiinni, että mitä lapsi oppii.
Rumpukursseilla nuorin osanottaja on ollut 3 viikkoa. Tosin hän ei tehnyt rumpua, mutta osallistui siihen. Mut sit siellä oli ollut rytmissä mukana. Oli rytmissä mukana, joo, kyllä. Joo. Niin sitten siellä on lapsia, ja kyllä tämä totta on niin, että mua ittenikin häiritsee tämä näin. Ja kun mä oikein innostun, niin kyllä sieltä tulee, mutta aika äkkiä mä oon sit niissä kyllä oppinut sanomaan, että anteeksi. Ja sitten jos on 12-13-vuotias siellä rummutekokurssilla, niin mä kysyn, ootko kuullut koskaan semmoista sanaa kuin saatana, vittu ja perkele? Jos hän nyökkää, mä sanon tervetuloa. En mä niitä silloin enää opeta. Että hän on jo oppinut ne. Aika moni on jo näitä kuullut siinä mielessä. Stella lähettää kiitoksia Artolle ja Timolle tuollaisella isolla punaisella sydämellä. Joo. Otetaan vastaan. Otetaan. Stella, pusuja. Katso toteaa, että ihan mahtava tyyppi ja peukkuja tulee. Kiitos. Oblivion Strain kirjoittaa, että rumpu on kyllä tehokas keino vaimentaa fyysisiä aisteja niin sanotusti hypnotisoivaa. En mä koskaan noista ajatellutkaan. Mulle tulee mieleen hypnoosista. Mä oon 50-luvulla syntynyt, niin silloin se, mikä se oli se Hakasalo telkkarissa? Hypnotisoija, semmoinen viiksivalu semmoinen. Mulle tulee siitä aina vähän semmoinen, niin kun mä naurahdan hieman. Kiitos. Hypnotisoija. En ottanut syntynytkään silloin, luulisin. Niin, 50-luvulla tietää. Oletko sinä? Mä milloin? 50-luvulla syntynyt. Oon, mä oon 57 syntynyt. Mä oon 62-vuotias. Kyllä, kyllä. Mm. Ja milloin tämä oli? Mun mielestä se oli 60-luvulla. 60-luvulla. Joo. Oli telkkarissa tämä Hakasalo. Mm. Kyllä vain. Täällä vielä tulee tähän persoonaan liittyviä kommentteja Päivi Marinelalta, että ukko on siinä mielessä ihana ja myös poikkeuksellinen juntti, että tiedostaa itsensä eri tasoita. Suurin osa niistä, jotka ovat juntteja, eivät tiedosta. Melkein voisi sanoa, että hän ei ole enää juntti. Voi kiitos! Mä alan kohta ylentää itteeni. Hyvä juttu. Ukkoja sanojensa takana, sen vaan aistijana ihmisestä. Kiitos. Oblivion Strain. Tämä on muuten totta just siinä mielessä niin, että elää todeksi omassa elämässä. Se oli mulle suuri läksy kanssa niin, että kun mä sanoin, että mä oon tehnyt liiton rakkauden kanssa, niin on helppo sanoa, että mä oon uskossa. Ja sitten mennä tuomitsemaan vääräuskoset. Ketkä se on niitä vääräuskoisia? Niin, sanopas se. Mutta että elää todeksi sen sillä niin, että mullehan se oli sillä niin, että mulla on huonetauluna tämmöinen, mä oon sen itse modifiernut noista intiania elämäohjeista. Niin siellä on muun muassa tämä näin, että ota täys vastuu ajatuksistasi, sanoistasi ja teoistasi. Täysi vastuu. Ei mun sanat aina ole oikein, jonkun muun mielestä. Mutta mä otan täyden vastuun niistä. Kyllä, ja se, että me kaikki olemme vastuunkantajia itsestämme, mutta toisaalta me ollaan synnytty tähän aikaan. Ehkä meidän täytyy kantaa vastuuta myöskin muista asioistakin kuin itsestä pelkästään. Joo, se on seuraava steppi. Se on tämä tauon jälkeen, mutta tässä ennen kuin lähdetään tälle ensimmäiselle tauolle, niin muistutan katsojia, että meillä on tämä tämmöinen perinteinen kirja-arvonta, eli tietoisuuden evoluutiokirja on taas lähdössä tämänkin yön lähetyksen katsojille jollekin teistä, jotka osallistuu tähän arvontaan, eli lähettää tuonne meidän sähköpostiosoitteeseen mukana arvonnassa tiedotuksen tai ilmoituksen ja sitten tässä illan viimeisenä tehtävänä mä katselen, että kenelle lähtee sitten tästä tietoisuuden evoluutiokirja luettavaksi. Niitähän on tässä jo lähtenyt jokunen kappale ja sieltä on jo muutamat heittänyt kommenttiakin sitten siitä, että semmoinen on tullut perille ja niin edelleen. No niin, jatketaan taas. Pienenä tauon aikana kerkesi piipulliset menemään ja vähän jotain tuli tuossa syötyäkin. Muistutan vieläkin tässä, eli aina näiden kappaleiden aikana siellä on tämä meidän info-sähköpostiosoite, johon laittamalla mailia niin osallistut meidän
tietoisuuden evoluutiokirjan kirjan, niin arpajaisiin, eli siihen on mahdollista ainoastaan osallistua näissä suorissa lähetyksissä, eikä enää sitten jäljestä päin. Tämä on ehkä ihan hyvä tietää. Meillä on tosiaan vieraana nyt Arto-Ukko Hämäläinen, joka on hyvin monille ehkä tuolla varsinkin messuja käyneille ihmisille tai neljän tuulen leireillä käyneille ihmisille niin tullut tutuksi. Hän on tämmöinen niin kuin oman tiensä kulkija ja erittäin hienojen rumpujen luoja. Haluatko kertoa vähän tästä neljän tuulen tiestä, miten se tuli sun elämään mukaan? Joo, siitä on joitain vuosia aikaa. Mä tutustuin Kolulahden Virkoon, neljän tuulen puheenjohtaja. Ja sitä kautta tulin siihen neljään tuuleen mukaan. Mä olin kuullut siitä aikaisemminkin jo. Mutta taas tää meikäläisen Mä pidin sitä semmoisena salaseurana. Mä pidin sitä semmoisena sisäsiittoisena piiripieni pyörii järjestönä. Ja voi luoja, taas mä olin niin väärässä. Eikö se ole vapauttavaa olla väärässä? Se on ihana tunne, kun voi sanoa itsellensä sillä tavalla, että voi luoja, ei mun maailma ole alkuunkaan valmis. Mä olin taas väärässä. Siitä oppi. Neljä tuulta on semmoinen järjestö, joka järjestää kerran vuodessa muun muassa kesäleirin. Ja tänä vuonna se on tuolla Aikon kartanossa. Onkohan se Viitasaarta, kohan se paikka on. Mutta neljä tuulta, fourwinds.fi, niin sieltä sivulta löytyy lisätietoa. Aivan upea perhe. Siitä on tullut mulle perhe. Siellä on erilaisuus, rikkaus. Meidän kesäleirillä käy ympäri maailmaa eldereitä jakamassa omaa lahjaansa. Ja elderit on näitä heimovanhempia? No joo. Mä en oikein siihen, se sana, että miten sen kääntäisi suomeksi, niin antakaapa sieltä vinkkiä, jotka katsotte tätä ja tiedätte sen. Niin mulla se vaan on elderi, ne on vanhempia, ne on niin kuin elämää nähneitä, kokeneita, oman kulttuurinsa tuntijoita, ja jotka elää sen kulttuurin mukana. On ollut Pohjois-Amerikan alkuperäiskansoja, ja sitten on ollut lappilaisia, sitten on ollut Tuvan shamaaneja, Etelä-Korean shamaani, ja sitten on Intiasta, on Guruji, ja tällainen näin, ja me ollaan kaikki siellä. Yhtä perhettä. Se on käsittämättömän hieno tunne. Ja tietysti rummut. Rummut kuuluvat olennaisena osana tätä toimintaa. 20-vuotias juhla oli tuossa muutama vuosi sitten, niin siellä oli yli 100 rumpua yhtä aikaa äänessä. Vau! Wow. Tervetuloa neljän tuulen toimintaan. Meillä on vuosikokous tuossa kohta ja fourwinds.fi. Niin siellä on neljän tuulen omat nettisivut, niin sieltä kautta. Mitä neljä tuulta oikeastaan on? Että sehän tietysti jokaisen ilmansuuntaan leviävät tuulet, mutta osaatko vähän tarkentaa, mitä se neljän tuulen toiminta pitää sisällä? Joo. Tuuli. Ei ala mistään, eikä pääty mihinkään, mutta se tuntuu. Neljän tuulen ideana on ikiaikaisten viisauksien tuominen tähän päivään, ympäri maailmaa. Vanhoja traditioita, ennen kuin tämä maailma teollistui, ja muuttu tämmöiseksi. Lääkäri sanoi sitä, lääkäri sanoi tätä. Pappi sanoi sitä, pappi sanoi tätä. Sitä ennen oli tietäjät ja taitajat heimoissa, kylissä, jotka
oli yhteydessä luontoon, luomakuntaan. Ja se on niin kaunis perintö ihmisellä, että mä todella haluan sitä niin kuin edesauttaa, luontoyhteyttä ja luomakunnan yhteyttä tähän päivän ihmiselle kanssa. Me ulkoistetaan hirveän paljon omasta elämästämme. Ja jos lääkäri sanoo niin, että sä kuolet huomenna. No, oli huono esimerkki. Myönnän, oli huono. Ihan paska. Mutta jos joku sanoo teille jotain ja näin poispäin, niin se oma vastuu ottaminen siitä, niin että en mä kuole huomenna. Ei puhuta. Semmoinen oman elämänsä tunteminen luonnon kautta ja luonnon yhteys. Mä en osaa oikein selittää, tämä menee vähän äänkyttämiseksi, on niin iso asia selittää. Mutta olla yhteydessä itteensä kautta, ja ensin itteensä ja sitä kautta niin kuin koko universumin. Olla, niin kuin tuntee sen, että me ollaan kaikki yhtä, me ollaan kaikki yksi. Se on neljässä tuulessa vahvasti esillä. Ja nimenomaan sitten näitä ikiaikaisia viisauksia ja niiden uudelleen elvyttäminen, kyllä, säilyttäminen. Ihan shamanistisia rituaaleita, buddhalaisia rituaaleja, rummuttamista ja tanssimista ja laulamista. Kaikkea tämä. Kaikki on tavallaan niin kuin uskonnosta vapaata, että sinne voi tulla mikä tahansa uskonnon tai filosofian edustaja. Kyllä. Että se ei ole sinällään niin kuin mitenkään rajoitettu tai sidottu mihinkään. Ei. Mä sanoisin näin, että neljä tuulta on ismeistä vapaa. Ei ole neljä tuulismia. Ei. Se on neljä tuulta on kaikki. Se on kaikki. Ja yksi yhteinen ja asia siellä on, ensinnäkin ne on päihteettömiä. Ja sitten toinen on asia, mikä on neljässä tuulessa ihan olennainen kanssa, on kunnioitus. Kunnioitetaan jokaista ihmistä semmoisena kuin hän on, myös erilaisuutta. Mielipiteiden vapaa ilmaisu on siis sallittua. Kunhan on kunnioittavia. Nyt sä sanoit sen siinä mielessä niin, että tässä nyt on ollut viime aikoina puhetta sosiaalisessa mediassa sananvapaudesta. Ja siellä on niin suurena älämölöryhmänä nämä, jotka ei osaa kunnioittaa erilaisuutta. Valitettavasti. Joo, näin, valitettavasti. Mutta mun maailmassa jokainen elämä on pyhä. Myös kivi on mulle elävä. Se on aivan yhtä pyhä kuin minä. Muurahainen. Se on yhtä pyhä kuin minä. Joka ikinen kanssakulkija on yhtä pyhä kuin minä. Ja sieltä kumpuu mulle se kunnioitus. Elämän pyhyyden kunnioittaminen on kyllä äärimmäisen viisautta ja jaloa ja muutenkin hyvä asia. Että joo. Mitä sulle shamanismi merkitsee? Että onko rummut nyt kuitenkin tässä vähän niin kuin sinun oma alas, niin onko tämä viitteenä vähän siihen, että sinullakin on tämmöinen shamanistinen niin kuin elämäntyyli tai katsomustapa tai muuta? Silloin kun me tultiin Roin kanssa sinne sun luokse tekemään sitä kaksirumpua settiä, Roille terveisiä, viisas mies. Roin kanssa puhuttiin paljon tästä näin, kun mä sanoin silloin niin, että vaikka mä teen rumpumatkoja ja lähetän rakkautta rummulla, saan palautetta niin, että kiitos tuntuu, niin mä vierastin sanaa, että mä olisin itse niin kuin shamanisti tai shamaani. Roi sanoi viisaasti. Hän puhuu shamaaniudesta. Että se on niin kuin shamaanimainen elämäntapa. Onko hän shamaani vai ei? Sillä ei niinkään suurta merkitystä ole kuin sillä, niin että se on hänen tapansa elää. Mä allekirjoitan itsessäni kanssa sen.
mun maailmankuva on ollut semmoinen niin, että se shamaani, ketä voi itsensä kutsua shamaaniksi, niin se on nämä vanhan kansan veren seisauttajat, varkauden paljastajat, tautien parantajat. Niitä mä kutsuin shamaaniksi. Se, että jos mä rummulla rummutan rakkautta ja se toimii, niin se ei vielä tee niin kuin musta shamaania. Ja niin kuin mun rumpukurssitkin on sillä tavalla niin, että mä kutsun niitä mieluummin valorummuiksi kuin shamaanirummuiksi. Ja sitten toinen asia, mikä on tässä vanhassa shamanismissa nimenomaan, niin se on ismi ja siinä on rajat. Shamaanin rumpuun ei saanut kukaan koskea, jos oli vihitty. Erinäköisiä tarinoita, mitä sitä seuraa, jos vihittyy rumpuun koskea. Siinä on raja. Silloin tehdään raja. Ja mun maailmankuva on rakkaus. Ja rakkaus on universumin ainoa voima. Rakkaus on rajaton. Totta ihmeessä mäkin rajoitan omaa elämääni. Vapaaehtoisesti. Vapaaehtoisesti. Mä ihan vapaaehtoisesti. Esimerkiksi mulla ei juolahda mieleenkään, että mä pettäisin Taniaa. Just sen takia niin, että koska mä haluan, mä olen niin äärimmäisen itsekäs ihminen. Mä haluan, että mulla on hyvä olla. Miksi ihmeessä mä toimisin omaa hyväoloani vastaan? Ja tekisin semmoisia tekoja, jotka loppupeleissä ei tuota mulle hyvää. No siinäkin on viisauden siemeni ja viisauden alku. Niin, kiitos. Joo. Kun mun maailmassa on sillä, että ilo on se ihmisen normaali taajuus. Se on normitaajuus. Just siitä, kun mä kerroin mun aamurutiineista ja niistä menneistä aamurutiineista. Mä voin omilla ajatuksillani irrottaa itteni siitä taajuudesta. Mä voin omilla ajatuksilla. Ja kyllähän se käy usein niin, että varsinkin kun tämä kyseinen meinas lipsahtaa se automerkki ohittaa, niin enhän mä silloin ole ilon taajuudella. Mutta sen jälkeen, kun mä oon tuntenut sen tunteen ja antanut sen mennä, niin mä nauran itselleni. Mä oon taas siellä normaali taajuudessa. Mä oon ilo. Kyllä, kyllä. Shamanismi on kyllä hyvin mielenkiintoinen niin kuin asia. Et se on ollut pikkasen vähän niin kuin, se on ollut pitkän aikaa niin kuin jotenkin poissa näkyvistä, poissa silmistä, mutta nyt eletään tietyllä tavalla jo vähän semmoista uudenlaista kulta-aikaa, koska se shamanismi nousee erilaisena pieninä sieninä tai kukkina sinne ja tänne ja tonne. Ja monenlaisia tapoja niin kuin siihen shamanismiin on tullut. Että mitkä on ne sun shamanistiuden tavat? Miten sä harjoitat shamanismia tai shamaniutta? Mä enemmänkin sanoisin niin, että miten mä hoidan mun elämää. Mä en ole varmis nielasemaan tota rapalaa, että mä panisin niin kuin omaan elämääni semmoisen kategorian kuin shamanius. Shamanistisuus tai tämmöinen näin. Mä voisin sanoa sillä niin, että mun joka ikinen hengitys on shamaniutta. Se on koko aika ja aina. Jos shamaniudella tarkoitetaan rakkautta ja iloa. Mä näen sen niin kuin ydinkysymyksenä siinä niin, että nämä kanssakulkijat, jotka niin kuin, tietää enemmän shamaaneista, ja ne tietää, että niillä on aina ollut halu auttaa kanssakulkijaa. Se on niin kuin, mun mielestä niin kuin shamaanin yksi kulmakivi. Palvella sitä yhteisöä ja niitä kaikkia siellä. Se on mulle kanssa ihan sama juttu. Mä nautin siitä, kun jengi tulee meille. No alussa vähän sillä, että mitäs vittua, tää tämmönen on. Sitten kun ne lähtee sieltä pois ja silmät loistaa, mä saan siitä ihan hemmetinmoiset kiksit. Se on mun shamaaniutta. Kyllä, aivan oikein. No. Ilo ja rakkaus.
ne on todellakin sellaisia asioita, niin josta me elämme. On. Mm. Mieluummin eletään niistä kuin peloista, joka on myös valinta. Mm. Vai onko? Mm. Niin. Kyllähän sitä pelkoa tulee ilman muuta niin kuin semmoisia, että elämäntilanteet tulee. Että yhtäkkiä se pelko tulee, vaikkei sitä itse niin kuin tilaiskaan tai haluaisi järjellä ajateltuna. Mutta miten me sen pelon kanssa eletään, niin kyllä mä oon sitä mieltä, että siihen me voidaan vaikuttaa. Annatko sä sen tulla niin iholle, että se lamauttaa? Ja sitten toisaalta se pelko on semmoinen kanssa, että esimerkiksi niin kuin lapsuus, sieltä opittu tapa elää pelon kanssa, taikka pelossa. Niin se on ihan helvetin vaikea tunnistaa, taikka yleensäkään niin kuin tiedostaa ja lähteä sille tekemään jotain. Noi on semmoisia juttuja, että niistä en ihan hirveästi mielellään puhu, kun ne ei ole mulle niin hirveän tuttuja asioita. Joo. Niistä mulla ei ole semmoista omakohtaista kokemusta. No, totta kai, kun mä faijaa pelkäsin ihan helvetisti lapsen. Orkele, mikä huutaja se oli. Se oli autoasentaja. Ennen kuin se luki itsensä nuoriso-ohjaajaksi seurakunnalle ja meni seurakunnalle. Sai sydänveritulpa silloin. Niin... Ja te rakkaat katsojat tiedätte, jos mä sanon, että mun faija sanoi niin härskisti, että mä en aio toistaa sitä. Että se on sitten sanonut härskisti, kun se huusi. Ja mä pelkäsin pikkupoikana sitä. Ja sieltä kautta on varmaan niin kuin sitä generoitu sitä pelkoa sitten niin kuin myöhäisempää elämää. Mm. Nämä on isoja juttuja. Nämä on isoja juttuja. Mutta toisaalta mulla, kun mä sitten myönsin itselleni, että mä oon helvetinmoinen pelkuri. Mä pelkään ihan emmetisti. Mä osaan luoda pelkoja sieltä sun täältä. Niin hupsista heijaa. Kyllä ne pelot tulee vieläkin. Mut hetken päästä mä hymyilen niille. Hyvä ukko. Jes, loit mahtavan pelon. Ihan ite. Se ei saa musta enää niskalenkkiä se pelko. Se ei enää vie mua semmoiseen katastrofiin. Mä tunnistan, se tulee. Mä luon sen. Ja näin poispäin. Niin sitä kautta mä oon oppinut ymmärtää, että pelko on rakkautta. Se kuuluu osana rakkautta ja se on yksi rakkauden muoto, on pelko. Jotkut ajattelee niin, että pelko ja rakkaus on toistensa vastakohtia. Mä oon taas oppinut, niin kuin, se että mä pystyn istumaan tässä. Metallihienomekaanikon ammattikoulutus on mun koulutus. Rakentanut ja putkittanut satoja huoltoasemia ja näin poispäin. Mä istun tässä puhumassa rakkaudesta ja mua ei pelota. Niin se pelko on auttanut mua tulemaan minäksi. Silloin sen pelko on siellä rakkauden sisällä. Niin. Me kaikki me kohtaamme elämässä erilaisia pelkoja, mutta se, että uskallamme todella kohdata sen ja todeta, että mun ei tarvitse kulkea sen kanssa. Joo. Mä voin tarkastella sitä, se voi jopa kulkea lävitse, mutta mun ei tarvitse takertua se eikä pitää sitä sisällä. Just, siinä on se mun mielestä se ydin. Tunnistaa omat tunteensa. Ukko, sä oot kirjoittanut kirjaa, että minulle ei vittuilla. Joo, kirjoitin. Oliko tämä jonkinnäköinen pelon päätös? Se on mielenkiintoinen tarina.
Tämän mun mökkikokemuksen jälkeen, kun mä tajusin, että nyt mä en taju. Ja nyt on elämässä jotain suurta ja semmoista, joka tuntuu, ja tuntuu hyvältä, mutta mä en taju. Niin vähän ton jälkeen niin mun elämään tuli ääni. Pään. Ja nyt tää on ihana tää ääni. Se rykäs mun takana tossa noin. Mun elämään tuli ääni, jonka mä kuulin mun päässäni. Mulle tuli henkiopas mun elämään. Ja niitä pitkiä kilometrejä tuolla Suomen teillä, yksin ajaessa, niin mulla oli juttukaveri mukana. 20 vuotta. Mä en hiiskahtanut kenellekään, että mä kuulen ääniä ja mä nauraskelen. Sille on diagnoosi. Tiedän. Niin, sinä jos Timonin kuka, niin tiedät tän näin. Mutta mä vielä sen jälkeen, niin kun, 20 vuotta toimin vielä yrittäjänä sen jälkeen, ja mun asiakkaat oli tosiaan suuret öljy-yhtiöt. Hmm. Ja öljy-yhtiöllä on valtavan tärkeä se jatkuvan yhteen, taikka siis sen, että se asiakassuhde jatkuu, niin on ehdoton luottamus. Sillä on niin, että voi luottaa siihen, keltä ne tilaa sen työn, että se tulee hoidettua, ja näin poispäin. Niin en mä nyt ihan saatana hullu ole voinut olla, koska se jatkuu niin pitkään kumminkin se yhteistyö. Ja mulla meni matkat mukavasti. Mun kirja, mulle ei vittuilla, kertoo mun ja mun henkioppaan yhteisestä matkasta. Itse asiassa mä oon todella vähän niin kuin näitä hörhökirjoja lukenut. Mä jotain jenkkiläistä ja niitä kirjoja yritin lukea, mutta kun siellä on, että sun täytyy, sun on pakko ja näin poispäin. Ja mä ajattelin, että perkele, mun ei ole pakko mitään. Ja nämä valmiiksi pureskellut mallit, niin tässä on 10 tietä onnelliseen elämään. Mistä vitusta ne tietää, mikä mun tie on? Mä oon hyvin kapinallinen näissä asioissa. Mutta tämä äijä, kenen kanssa mä juttelin, niin sepä ei sanonut oikeastaan koskaan mulle, että sun täytyy ja mun on pakko. Ei, itse asiassa ei ikinä. Se aina heitteli mulle, että entäpä jos, ootko ajatellut? Mun piti itse tehdä se oma osa ja pureskella ja ymmärtää se asia. Niin siitä kertoo tämä mun kirja. Mitä oivallasit tämän kirjan eli matkan aikana? Ihan valtavasti. Se oli jännä, kun tämä kirjan kirjoittaminenkin alkoi sillä tavalla niin, että tämä ääni mun päässä yhtäkkiä tuumasi niin, että ootko muuten ajatellut viedä monttuun nämä meidän jutut? Haloo. Niin valtavasti, kun mä oon saanut omaan elämääni voimaa ja valoa jutuista mun henkioppaan kanssa. Ne on tehty jaettavaksi. Rakkaus lisääntyy jakamalla. Sitten tuli se seuraava niin, että mullahan on diagnoosi ADHD. Kuulit oikein, ADHD. Se on Arto Hämäläinen Harley Davidson. Jotain tuollaista ajattelin. Joo, mutta se tarkoittaa kumminkin kanssa sillä niin, että mulla on ihan oikeasti lukihäiriö kanssa. Hmm. Että sen kirjan niin kun kirjoittaminen, niin sitten mä naurahdin ja mä tuumasin mun henkilöpäin, että hyppää pituutta. Ei tuu mitään. Ja aika makea vitsi. Mutta se tunne siitä niin, että tämä voima oli mun kanssa koko aika ja kannusti. Mä rupesin kirjoittamaan sitä kirjaa. Se oli välillä aika koominen tilanne taas. Ihan samalla tänään, kun mä luon noita rumpukuvia ja maalaan niihin esimerkiksi silmät. Ja yhtäkkiä mä menen kauemmas katsomaan ja mennään silmät, että voi luoja, mikä sielu tuohon tuli. Kun mä panin kädet näppikselle ja rupesin kirjoittaa kirjaa, niin entinen tämmöinen näin.
niin ei se nyt kymmensormen järjettömässä, mutta mulle tuli semmoinen fiilis niin, että tekstiä tulee ja tulee vaan. Ja taas sitten, kun mä scrollasin sen näytön ja rupesin katsomaan, niin mä olin, että kuka vittu tän on kirjoittanut. Että on, oho. Luoja yhteys. Se oli siinä voimakkaasti läsnä. Joo. Mitähän sä kysyit, en mä taaskaan muistanut. Ei se mitään, vastasit kuitenkin. Joo. No jos ajatellaan tätä henkiopasta, ja josta nyt vähän vihjasitkin, että se edelleen kulkee matkalla mukana. Joo. Myöskin toit tässä aikaisemmin tässä haastattelussa ja jutustelussa esille sitä, että siellä on myöskin iso isä ollut mediotilaisuudessa koputtelemassa olkapäällä. Mm-hmm. Onko näillä jotain yhteistä? On. Se on tiimi. Yes. Se on semmoinen tiimi tuolla universumissa. Ja mä tiedän, että se tiimi, mikä mulla on, niin se on ihan älyttömän iso. Se tiimi, mikä sun takana on, tismalleen samankokoinen. Meillä kaikilla ihmisillä on universumissa ihan käsittämättömän suuri auttajajoukko. Mutta meidän on tehtävä ensin se oma osa. AC/DC ja Radio Rock. Jos mä haluan kuunnella Radio Rockia, niin mun on tehtävä oma osa, mun on aukastava radio ja viritettävä kanava Radio Rockille. Sitten Orimattila on sen verran käppänä kyllä paikka siinä mielessä, että se linkki on aika kaukana. Niin jos ei mulla ole antenni ulkona, niin hyvin huonosti kuuluu rätisee. Sitten kun mä vedän radiosta antenni ulos, niin kuuluu hyvin. Tämä on meidän niin kuin joka ikisen ihmisen tehtävä omassa elämässä se, että meidän on säädettävä oma radiotaajuus kohdalle. Ajatuksen suuntaimet, rakkauteen, universumiin. Se on itse tehtävä. Se on tehtävä se päätös. Mm-hmm. Ja sen jälkeen on harjoiteltava sitä yhteyttä. Ja sitä, se on toistoja. Mestariksi tullaan vaan toistoja tekemään. Sitä mä kutsun antennien ulosvetämiseksi. Ja se herkkyys kasvaa kommunikoida universumin kanssa. Ja jokaisella meillä on oma elämän käsikirjoitus. On ihan päivänselvää juttu, niin ettei kaikkien todellakaan tarvitse kommunikoida universumin kanssa. Se on ihan päivänselvää juttu. Tekevätkö he sitä silti tahtomattaan keskustellessaan itsensä kanssa? Se on aika hyvä juttu. Se on aina näin. Mun mielestä se on aina näin. Et silloin kun tulee semmoisen, että mä ennen sanoin aina sillä tavalla, että mulle pasahti kaaliin. Joku juttu, pasahti kaaliin. Se on keskustelua universumin kanssa. Ja niin. Tämmöiset henkiset. Perkele, kun on pikkusen livettää puhun näistä. Mä yritän suodattaa vähän itteeni. Meistä on valtavan monta kanssaihmistä on semmoisia, jotka niinku etsii henkisyyttä. Käy koulutuksia, käy kursseja, että he valaistuisivat. Fine. Se on ihan, jos siitä tulee hyvä olo ja saa kikset, se on ihan upea juttu. Ja taaskin mä puhun vaan omasta elämästäni, omasta kokemuksestani. Mulle se ei ole tullut koskaan ulkopuolelta. Hirveä monta on niin kuin nämä Elderin kanssa juttelut, niin ne on antanut mulle siemenen. Sieltä on tullut paljon semmoista ja ihan, että vau. Wow. Ja paljon haista paska. Mutta nämä tämmöiset siemenet, kun kanssakulkija kun poimii ja istuttaa ne omaan elämäänsä, niin ne alkaa itämään. Ja kumminkin joka ikiselle siemenelle, joka alkaa itää, niin meillä on jo valmis paikka. Se ei tule ulkopuolelta, se on sisällä. Moni kanssakulkija
suurten ajattelijoiden kirjoja on ahminut paljon. Monet filosofit esimerkiksi niin kuin, muistaa nämä Nietzschet ja sun muut kaikki sillä tavalla, että ne aina lukee ja Nietzsche sanoo ja näin poispäin. Monet uskovaiset sanoo, että ja Raamattu sanoo ja näin poispäin. Korani sanoo. Mutta missä se on, että se siemen on ihan oikeasti mun sisällä ja mä elän sen todeksi? Se on meidän jokaisen vaan niin kun lähdettävä kääntämään sitä huomiota sisäänpäin ja löydettävä se siemen sieltä itse. Että Joo. Mä kerron yhden jutun mun faijasta vielä. Mun faija oli sika. Se kohteli mun mutsia ja nauraa tässä vieressä muuten faijakin. Mun faija on valtava ylpeä, että mä puhun tästä. Se kohteli mun mutsia helvetin huonosti. Se petti. Se oli ihan pukki. Ihan sika. Aivan seksiaddikti. Mutsi kuoli jo tosiaan ensin ja sitten faija jäi yksikseen elämään sitten Vantaalle sinne samaan taloon. Alzheimer ja alkoholismi. Sä tiedät, että se ei ole kovin kiva yhdistelmä. Kyllä. Ja mä ajattelin silloin niin, että kun mä jo silloin niin kun, ymmärsin sen niin, että jos mä haluan elää ja sillä niin, että ilo on mun normaali taajuus, niin se liitto rakkauden kanssa on ehdoton. Mä en voi asetella sille ehtoja. Mä menin sitten faijan luokse ja se teki aina punaviinistä ja kaikkein halvimmasta kirkkaasta koktailin. Ja sitä se lipitti. 10 minuuttia mä kesti olla sisällä, sitten mun oli pakko lähteä ulos. Mä olisin muuten räjähtänyt siellä. Ne se faijan irstaat jutut niistä naisseikkailuista. Niin ne loukkasi ja tuntui musta niin pahalta. Ja mä yritin faijalle kaunisti ja sanoin, että mua ei kiinnostanut yhtään, että anna olla. Mutta ne tuli. Anteeksi antoi mun faijalle. Se oli mulle niin kuin semmoinen iso läksy. Ja mä ajattelin niin, että jos mä en kykene antaa mun faijalle tätä asiaa anteeksi, niin mulla ei ole mitään jatkomahdollisuutta. Mä jään luokalle. Se on siinä mun elämänkehitys. Ja mä yritin, voi luoja, mä yritin. Mutta hyvin usein mä jäin kiinni siitä, kun mä yritin kertoa kanssakulkijalle, että joo, nyt mä oon kuule antanut mun faijalle anteeksi. Mutta mitä tarkoittaa, kun sanalla mutta alkaa sivulause? Se kumoo päälauseen. En mä ollut koskaan antanut. Sitten mä rupesin oikein kelaa sitä, niin että mikä helveti tässä on, että mä en pysty antaa anteeksi. Mä en pysty antaa anteeksi. Mä en pysty antaa mun faijalle anteeksi niin, että se on kohdellut mun mutsia saatanan väärin. Mä annoin itselleni anteeksi, että mä en pysty antaa anteeksi. Ja luoja, että mun olo helpottui siinä, kun mä tajusin, että mä en pysty. Mä yritän semmoista, mikä on niin kuin mahdottomuus mulle. Mä yritän enempi kuin mä olen. Ja mä annoin anteeksi itselleni. Se helpotuksen tunne. Joo, mä menin sitten faijaluokse käymään seuraavaan kerran. Mä kestin 20 minuuttia niitä pilloja. Se oli tuplaantunut se aika. Ja mä olin niin iloinen ja hyvilläni siitä. Hyvä. Sitten faija ennen kuin se delas, niin jumbo viinakaupassa mä käytin sitä.
Ja tota, sit mä asuin silloin Suomenniemellä tuolla Mikkelissä. Ja mä tota, sit olin lähdössä sieltä pois ja mä faija oli ihan valkoinen jo silloin, tota, että se oli ihan näin, että et, tota, kohta vaihtuu taajuus. Niin tota, sit mä kysyin faijalta, että pärjäät sä nyt ihan varmasti tällä. Juu. Kyllä hän pärjää. Jos mä olin tein lähtöä siinä ja näin pois, sitten ulkovelta vielä faija huutaa, että Arto! No mitä? Sinä olet hyvä poika! Oli mun faijan viimeiset sanat mulle. Ja voi luoja, että mä ymmärrän mun isää ihan toisella tavalla tänä päivänä. Hän on elämänsä niin kuin hänestä on tuntunut hyvältä. Teki oman valinnan. Teki omat valinnat ja toimi sen mukaan, mikä hänestä tuntuu hyvältä. Kyllä. Edelleenkään mä en hyväksy hänen toimintojansa. Mutta mä tiedän, että faija eli elämässä niin kuin se halusi. Itsellesi anteeksi anto. Nämä on aika rankkoja asioita ja rankkoja kokemuksia. Niin kuin. Ja kun tuo ajattelee tätä alkoholismiakin, sitä on ihan mahdottoman paljon nykyajan Suomessa. Joo. Minullakin on siitä kokemus, mutta se päättyi jo 5 vuotta sitten. Mulla päättyi 12 vuotta sitten. Onneksi olkoon. Kiitos. Joo, mä olin ajautumassa ihan alkoholistiksi. Mä elin kanssakulkijan kanssa silloin, jolla oli alkoholismi. Mä olin päättänyt niin, että mun rakkaus parantaa kanssakulkijan alkoholismin. Siinä meni useampi vuosi, varmaan 4-5 vuotta. Ja mä huomasin niin, että mä en voinut olla ilman viinaa viikonloppuja. Ja tässäkin on semmoinen mielenkiintoinen tarina mun henkioppaasta. Se liitto sitten loppu ja mä olin jo ihan oikeasti ajatellut sillä tavalla niin, että mutta en vakavissani, että mä lopetan juomisen. Me oltiin Thaimaassa. Mulla oli 2 murkkupoikaa mukana. Ensimmäinen pitkä yhteinen ulkomaanmatka mun poikien kanssa. Sitten vanhemman pojan kanssa lähdettiin kävelemään sillä, että kiivettiin vuorelle. Joka ilta viskiä siellä. Mä tykkään viskistä. Mä tykkään edelleenkin viskistä. Ja sitten kävelin sinne mäen huipulle, niin pohkeeseen alkoi särkeä niin saatanasta. Menin takaisin hotellille sinne niin sitten ja katoin sitä säärtä, niin se oli turvannut. Siinä samassa pohkeessa oli joitain vuosia aikaisemmin ollut jo veritulppa. Mä tiesin, että se on veritulppa. Tämä mun henkioppaalla, se on jännä ääni sille. Se on kuin Barry White. Mä aluksi luulin, että se on neekeri. No. Anteeksi, tämäkin sana. Tämä ei ole mitenkään, mä en halua ketään loukata enkä mitenkään, mutta mä oon lapsena tottunut puhumaan näin. Joo. Se on niin kuin tummaihonen. Kyllä. Niin tota, mutta eihän ole, mä kerron vähän myöhemmin siitä, mutta tota, hän tuli sitten siihen mun viereen ja kysäsi taas multa, ootko mut ihan oikeasti harkinnut noita omia elämäntapoja? Ja kun mä oon jo siihen mennessä olin jo oppinut, että mun on aivan turha yrittää minkään näköistä hätää, valetta tai kusetusta keksiä. Sieltä tulee suunnin piirtein jonkunnäköinen naurunröhähdys. Et hyvä ukko. Oikein komeeta komiikka. Niin tota, mä sit kysyin oppalta niin, että tehdäänkö diili? Mä en uskalla lähteä tää Thaimaassa sairaalaan. Noin 2 jätkää, ne on elämänsä ensimmäisen kerran pitkällä kaukomatkalla mun kanssa. Ja mä tiedän niin, että siellä sairaalassa ollaan niin kauan, että lähtöpäivä on ja meni. Hoidan mut täältä kotiin, niin mä muutan elämäntapani. 2 päivää menis, mulla oli tukisukka jalassa.
ja särki. Panadolia, buranaa naamaa. Pitkä lento yöllä. Sitten mä asuin silloin Anttolassa Mikkelissä. Sitten vielä uuden vuoden yönä, se oli uuden vuoden yö, kun tultiin takaisin, niin sitten vielä autolla hurautin Mikkeliin, Anttolaan. Seuraavana aamuna menin sairaalaan. Niin se oli täällä mun nivusessa tukos. Mut siihen se oli pysähtynyt. Siihen sairaalan peti loppu mun juominen. Vielä silloin uuden vuoden aattona, kun mä olin tullut kotiin sieltä Taimaasta, mä otin viskiä. Mut siihen se loppui. Sitten on 12 vuotta nyt aikaa. Loistava. Aivan loistava. Joo. Mut on semmonen myrkky, että se koukuttaa niin saatanan herkästi. Se on semmonen rapala, että siinä on muuten niitä väkäsiä sit joka helvetin suunnassa. Sen nykyminen, niin sieltä tulee muuten muutakin tavaraa pihalla. Et äläkää. Sen kokemuksen jälkeen, mikä mulla on huumaavista aineista, niin no huumeitahan mulla ei ole mitään kokemusta niistä. Paitsi tämän lonkkaleikkauksen jälkeen, kun mulle määrättiin kipulääkkeet. Mut kyllä mä oon niin jyrkkä siinä asiassa, niin että nämä huumaavat aineet. Älkää edes kokeilko. Se on niin slippery, se katto. Sieltä tullaan äkkiä alas. Sen takia esimerkiksi niin kuin, monta kertaa on kysytty esimerkiksi ajaska, peyote ja sun muut nää, tämmöiset näin. Niin mä sanon, kiitos, mutta ei kiitos. Ne ei ole mun juttuja. Mä haluan tehdä kaikki mun seremoniani sillä tavalla niin, että mä oon läsnä tämmöisenä kuin mä olen. Ukko, tosi hienoa, että jaat tämän kokemuksen. Kiitos. Lähdetään tässä vaiheessa tauolle ja muistutetaan tästä arvonnasta, eli tämän kappaleiden aikana on sitten tämä kirja-arvonta, eli johon voit osallistua tämän vastaamalla tähän infoon, lähettämällä vain viestin, että osallistun kirja-arvontaan. Lyhyen katkon jälkeen jatkamme Ukon kanssa täällä keskustelua mitä mielenkiintoisimmista aiheista. Pysykää kanavalla. Mä oon hereillä vielä. Niin minäkin. Joten tervetuloa takaisin tähän ohjelmaan ja meillä on tosiaan Arto Ukko Hämäläinen täällä vieraana. Jatketaan siitä, mihin jäätiin. Ja aika syvällisiin asioihin jäätiin. Oli ilmassa suorastaan totuuden makua. Joo, totuus. Se on mielenkiintoinen asia. Noi asiat, mitä mä puhun tuossa, niin nehän on mulle totta. Se oli aika pian sen jälkeen, kun tämä ääni tuli mun elämään. Taas oltiin matkalla Lappia kohti Ivaloa. Siellä jossain ennen Ivaloa kumminkin, niin yhtäkkiä niin hän otti taas jutuille sillä tavalla, että miten olisi, tehtäisikö pieni treeni tähän itsensä rakastamiseen. No selvä, ja mitkä siinä tehdään pois vaan. Pysäytäpä auto tuonne seuraavalle parkkipaikalle. Pysäytin sitten ja pyysi mua nousemaan autosta ulos. Mulla oli sellainen Fiat Ducato, iso pakettiauto ja siellä isot norsunkorvapeilit sitten. Et meipäs sinne apukuskin puolelle siihen peili eteen ja sano omalle peilikuvalle, minä rakastan sinua. Mä ajattelin, että voi vittu. Etkö yhtään parempaa keksi? Et haloo valopää.
Siis tuohan on niin silkkaa kusetusta kuin vaan voi olla. No se sitten maanitteli mua tekemään sen sillä niin kuin nätisti. Mä sanoin, että okei, tehdään sitten. Mä katsoin sitä peilikuvaa ja sanoin, minä rakastan sinua. Näet sä nyt? Ei mitään. Tää ei tunnu missään, tää on ihan silkkaa paskaa. Sitä sanoi mulle, kuule ukko, nyt pannaan kuule näyttelijän lahjat peli oikein. Siis kaikki se, mitä sä osaat. Kuvittele, että siellä on Ansa Ikonen. Ja sä oot Tauno Palo. Ja sä sanot silleen, että mä rakastan. Sä oot tää on teatteria. Mä oot okei, okei. Mutta niin hyvän semmoisen okei ilmeen sulle. Voi että mä rakastan sinua. Ei jumalauta mä repesin. Mä rupesin nauramaan. Mä sanoin, että on ihan silkkaa kusetusta, ihan silkkaa paskaa. Ääni sanoi mulle, sä naurat. Se oli hauskaa. Mä nauroin. Kumpi on totta? Mikä on totta? Se, että mä tietoisesti kusetan itteeni näyttelemällä. Vai se, että mä menen semmoinen tietty väline otossa kohti uusia vastoinkäymisiä. Mä voin päättää itse, kumpi on totta. Mä tajusin sillaan niin, että kuka kusettaa ja ketä. Mikä on totuus? Se oli totta, että mä nauroin, kun mä valehtelin, kusetin itteeni. Tässä on mun mielestä aivan upea ydin siihen, niin että mä oon ymmärtänyt niin, että mä haluan leikkiä elämään. Se on mulle totta. Yksi kanssakulkija kerran kysyi multa, joka on vähän niin kuin enemmän tämmöinen vakavemman sorttinen. Ja saattaa olla se tietty laite tuossa otassa aika useisiin. Yksisarvinen. Ei nyt pilikata yksisarvinen. Se on ihan silkka mulkku se, mikä on otassa. Sä kysyt, uskot siihen itse tuohon paskaan, mistä siihen puhut? Mut joo, uskonko mä. En mä nyt ole ihan varma, uskonko mä. Mutta sen mä tiedän, että tämä tuntuu hyvältä. Ja se on mulle totta. Siihen mä uskon. Sitten mä oon ymmärtänyt semmoisia asioita, että kun me puhutaan ihmiset totena asioita, niin sehän on mulle totta. Se on mun totuus. Mutta se, että mun pitäisi niinku lähteä kanssa ihmisiä käännyttämään mun totuuteen, niin silloin me astutaan jo semmoiselle alueelle, mihin mun mielestä ei kenenkään ihmisen pitäisi astua. Meillä on jokaisella oma totuus. Kyllä, ja toisaalta niin mitä me ollaan niin kuin mielikuvitusta panettelemaan, koska sehän on elämän hienoimpia, kauneimpia voimia. Että mä innostuin taas kuulla. Se onhan sitten niin kivaan ja ihanaan paikkaan. Mielikuvitus on käsittämättömän upea lahja ihmiselle. Mä voisin vaikka heittää näin, että kun me neurologit tietää, että me tuommoinen, ja tämä on varmaan sulle tutumpi asia tämä, että me aivokapasiteetit käyttää sinne 5-10 pinnaa. Ja neurologia mun käsittääkseni ei pysty selittämään, mihin se loppu, mikä sen fokus on, mikä sen tehtävä on. Minun mielestä se on mielikuvitus. Mielenkuva. Tämmöinen sanontahan on ollut mun lapsuudessa, eli se on mielikuvitusta. Ja tänä päivänä esimerkiksi, kun mä opetan rummun kanssa elämistä, rummun hengessä, miten tehdään shamaanimatka, niin siinä on käsittämättömän suuri lahja on mielikuvitus. Mä oon käynyt Timo teille, niin mä tiedän. Jos mä sanon sulle sieltä sun kodista, että sauna, sä näet sen välittömästi. Sun miele tuottaa kuvan saunasta. Sitten jos me jatkettaisiin tässä rummun kanssa, rummun henkeä, niin mä sanoisin niin, että siellä sun saunan lauteella istuu henki. Aika usein istuukin. Joo. Kas kun sattukin tämä vertaus mulle mieleen. Näin toimii universumi, näin toimii rakkaus.
Ja sitten kun sä rupeat juttelemaan sen hengen kanssa, kommunikoimaan siellä, sitten astuu intuitiopeli. Toinen ihmisen käsittämättömän kauniista ja suurista lahjoista. Ja mulla on semmoinen kuva, että kun ihmiskunta oppii ottamaan nämä kaksi lahjaa, meinin sanoa täysmääräisesti, mutta täällä joku rykäs mun takana. Jokaiselle sopivalla tavalla käyttöön. Muuttuuko maapallo ja meidän ihmiskunta semmoiseksi niin, että me ei tarvita aseita eikä lukkoja? Vaan me ymmärretään, että rakkaus on universumi ainoa voi. Tuleeko meille tähtisisaret ja veljet auttamaan meitä tekemään seuraavia energiatason nostoja? Sano sinä se. Mulla on tarkka vastaus. En tiedä. Mutta niin kun saat suuret kiksit, kun mä leikin tällä ajatuksella. Ja mä oon valmis tekemään oma osani. Et mä haluan jengille opettaa sitä niin, että et rummun kanssa pääsee mielikuvituksen kautta intuitioon ja intuition kautta on koko universumi auki. Ihan mihin tahansa pystyy matkustamaan rummun kanssa. Mutta mulle se on ollut nämä kaksi asiaa, minkä kautta mä menen sinne. Joo, mielikuvitus. Joulupukki on mun best friend. Pakkasukko mahtaa olla myöskin. Oh. Kyllä. Kyllähän tosiaan, niin, kuten tiedät, niin on tätä mielenterveystyötä tehnyt 20 vuotta. Ja se, että ihmisten mielikuvitus on hyvin paljon niin kuin myöskin kiinni siihen, että miten se ihminen voi. Ihminen, joka on ahdistunut, niin hänen mielikuvansa ahdistuneita. Kaikki tavallaan sellaiset niin kuin tuo sitä energiaa, semmoista ahdistunutta energiaa, tuo sitä pelottavaa energiaa, kaikkea tällaista. Että mielikuvitus on kuitenkin myöskin sitten mahdollista kääntää toisenlaiseksi. Tuoda sitä rakkautta sen mielikuvien kautta. Kyllä. Tässä mä niin kuin hyvin usein sanon kanssa ja itsekin elän sillä tavalla, että mä todella harkitsen sitä, mitä ja miten mä ajattelen. Koska niillä ajatuksilla mä aloitan tunteiden luomisen, oman taajuuteni ylläpitämisen luomisen, omilla ajatuksilla. Ja tää on just sillä niin, että sä tiedät tuon maailman, että sit jos ihminen on valinnut semmoisen, niin että no joo, mä ehkä taas, no joo, mutta mä oon tämmönen, mä vedän vittu mutkat suoraan joskus niin, että rytisee oikein huolella. Anna palaa. No joo. Siellä lepikko raikuu ja sieltä kerätään kuule sitten kaikki jalkatapit ja kypärät sieltä ylös. Ja taas matka jatkuu. Mutta omalla ajatuksella me luodaan niin valtavasti, että esimerkiksi niinku terveys. Niin, lukuottamatta tätä mun leikkausvammaa. Mä oon ihan helvetin terveukka. Ihan äkkiä en muistakaan, milloin mulla on flunssa edes ollut. Ja näin poispäin, niin mä väitän sillä tavalla niin, että mä ylläpidän omaa terveyttäni omilla ajatuksilla. Se värähtelytaajuus, millä mun solut värähtelee, se on normaali niiden värähtelytaajuus. Ja sitten jos mieli järkkyy, niin se on aivan taivahan tosi, että niiden solujen värähtelytaajuus ei ole kohdillaan. Ja taas ne mielikuvat ja mielikuvitus. Sä oot tehnyt, Timo, ihan upeita duunia. Mä oon niin saatana herkkä tyyppi, että musta ei ole tommoseen hommaan. Tai näin mä ainakin tällä hetkellä kuvittelen ja luulen itsestäni. Että musta ei ole siihen. Mun kantti ei kestä. Toisaalta ihmiset tekee auttamistyötä omalla tavallaan erilaisessa ympäristössä. Ja niin kuin sinäkin teet omassa ympäristössä tietyllä tavalla rumpujen kautta, rumpujen valmistuksen kautta, rumpukurssien kautta, kohtaamisen ihmisten kautta, jopa sillä sun rakennusmiehen kieliopilla, niin välillä saat ihmisiä ajattelemaan vähän asioita, ravistelemaan. Sekin on auttamista. Joo,
Mm-hmm. Onko sinua ravisteltu? On tietystikin. Muukut sinä itse? Joo, mun elämä. Se on semmoinen niin, että... mä kerron yhden seuraavan kokemuksen, kun kysyit ravistelusta. Taas ravistellaan. Mä tein fyffeä ihan saatanasti silloin, kun mä pyörin sitä firmaa. Mulla oli liikevaihto, jätkät oli mulla, mun omat pojat vaan duunissa, niin meidän turnoveri niin oli tuommoinen yli 200 000 euroa. Ja ajoin silloin ympäri Suomea, tein teknisiä turvatarkastuksia, katsoin, että huoltsikat on kunnossa. Ja mä sovin tämän lonkkaleikkauksen sillä lailla niin, että se on joulukuun 3. päivä. Että mä pääsen seuraavana vuonna taas jatkaa sitä rundia. Ja näin poispäin. Niin sitten tämä leikkaus meni persille. Sitten jäi ihan saatanamoiset kivut. Et mun systeri on semmoinen, että se myy näitä polvilumpioita ja sun muita. Niin sitten tiesi tästä lonkkaleikkausta, sanoi, että se 2 kuukauden jälkeen pitäisi olla täysin kivuton. Ja 2 kuukautta oli mennyt ja särki niin saatanasti. Sitten soi puhelin. Joo, mä nyt käytän tässä nimeä Romppanen. Romppanen soitti. Se oli mun bossi tuolla. Öljyyhtiö oli ulkoistanut sen huollon yhdelle firmalle ja se oli sen firman pomo. Nyt on Shellin liiketoiminnot myyty. Shelliä ei Suomessa enää ole. Me saatiin kaikki kenkään. Meillä ei ole töitä. Outs. Mulla oli Anttolassa oma kotitalo, joka mä olin itse rakennuttanut. Sitten mä olin Suomen nimeltä ostanut vanhan maatilan. Ja velkaa molemmista. Mutta kun mä tiesin, että mulla nyt perkele isot tulot kautta, niin kyllähän mä voin. Outs. Oli tulot. Joo, niinhän siinä meni sit sillä lailla niin, että siinä meni terveys ja työpaikka. Ja sen aikainen kanssakulkijani kanssa, niin mä olin ihan täysin kyrpä silloin. Mä olin tosi mulkku äijä. Ja ymmärrän itteni tänä päivänä oikein hyvin. Mutta ei kenenkään tarvii kestää sitä. Niin mun kanssakulkija kanssa tuumasi niin, ihan rauhassa kuule, viet tunkkis. Mulla meni parisuhde. Mä asuin siellä Suomenniemellä sitten ja mä muistan, mä yksin itkin surkeita elämääni sängyssä. Ja taas olin täysin aito ja läpinäkyvä. Mä olin rehellinen itselle. Mä oon ihan paska. Musta ei oo mihinkään. Äijä tuli viereen. Lähetäks matkalla? Kuule nyt, saat pitää ihan itse tunkkis, mä en lähde vittu mihinkään, en mihinkään, en mihinkään tajut sä, saatana aasi. Lähden sä vaan itselle, lähetään vaan, ei mene pitkään, ihan lähde. Mä sanon, no mihin. Siinä mä sänkyjen päädyssä, niin siellä oli mulla semmoset peiliove ja makkari kaapit siellä. Ja siellä oli semmonen tommonen rako kato ja se kaapin välissä. Se sanoi mut, mennä tuolla kaapin päälle. Mä olin siinä vaiheessa ihan niin kuin liikuntakyvytön. Mä en osannut oikeastaan kävelläkään. Joo. Yhtäkkiä mä lähdin leijumaan sinne kaapin päälle. Mä menin sinne istumaan, kun intiaani päällikkö sillä jalat ristissä ja kädet tällainen. Ja mä katoin itteni siellä sängyssä. Sitten tuumasi vaan mulle, no, mitä siellä näkyy? Mikä saatanan räkänen mursu makas siellä sängyssä mun kehossa. Siis ällöttävä, iljettävä ilmestys. Itkee siellä vollottaa ja mulle tuli niin semmoinen olo, että ei saatana, toi ei oo minä. No, kyllä se vaan oot sinne. No,
Seuraava oli semmoinen, että siihen sängyn yläpuolelle alkoi muodostua semmoinen spiraali. Sateenkaarin värissä, semmoista, se on semmoinen utua ensin. Valtavan iso semmoinen upea spiraali lähti siinä pyörimään kovemmin ja kovemmin. Yhtäkkiä mä olin sen spiraalin sisällä. Lähettiin universumiin. Mä löydän itteni semmoisesta järkyttävän isosta pallosta sisältä. Se oli sillä lailla, että ne pallon seinämät, ne nyt kyllä näkyy siellä, mutta se oli iso se pallo. Mä katsoin sitä pohjaa, niin siellä pohjalla on semmoinen pieni amme, jossa on jotain semmoista, mikä kimaltelee. Se oli niin kuin vähän niin kuin nestettä, mutta se oli niin kuin kristallimaista nestettä. Mikä paikka tämä on? Tämä on sun voimapaikka. Aha. Joo. No niinpä näyttää. Mahtava fiilis. Se oli kans just semmoinen taas se rauha ja rakkauden tunne. Semmoinen ihan oikein, joka tuntui, niin oli siellä läsnä. Yhtäkkiä sieltä alkaa kuulua semmoista saamarin upeata musiikkia. Vähän niin kuin huilua ja viulua sekaisin. Jotain harppua. Semmoinen käsittämätön enkelikonsertti. Ja yhtäkkiä siihen pallon puoleen väliin tulee semmoinen terassi. Ja siellä oli kuule enkelit. Kaikki arkienkelit väreissä siellä sykki. Ei helvetti, missä vitussa mä nyt tuon. Tää on ihan sairaan makemista. Mä menin niin enkeleiden eteen. Jokainen pani kädet mun päälle ja siunasi. Ja sit mut lähti taju. Mun opas sanoi siinä, että tämän lähemmäs suurta mysteeriä ei ole mahdollista mennä. Sitten hän sanoi mulle niin, että tossa on lähde. Se on rakkaus. Käy siinä kylvyssä. Mä menin siihen ammeeseen kylpemään siinä kristallisessa vedessä siinä. Samalla sitten hän sanoi, että tämä on se paikka, mistä sä tulet ammentaa rakkautta. Tämä. Se oli niin valtavan upea kokemus, että pian sen jälkeen mä muutin Facebookin profiiliksi niin ammatiksi, että mä oon universumin kaardinen puutarhuri. Ja päätin, että mähän ruiskutan sitten rakkautta. Mä visualisoin putken siihen lähteeseen. Ja se on mulla tässä kainalossa. Helvetin moinen paskaputki, tämmönen uponaali rööri. Oikein saatanamoinen rööri. Sitten se on tuossa mulla kainalossa ja mä ruiskutan sieltä rakkautta. Keltaiselle nurmille tekee muuten hyvää. Vihreän, ei se siitä pilaa. Mä suuntaan vain sen rakkauden. Kun mä rummutan, niin mä käyn siellä lähteellä aukaisemassa venttiilit. Sen jälkeen mä suuntaan sen rakkauden. Jos joku pyytää mua rummuta, että rummuta rakkautta. Tai rummuta mulle, niin mä sanon kanssakulkijoille, että mua ei kiinnostakaan tietää niin, että mitä sulle on käynyt. Mikä kohta sulla on kipeä? Tai näin. Vai jos on yksinkertaisesti vaan vituttaa niin, että sä et nyt hanskaa itse. Mulle Messenger-viesti, rummuta. Mulla nousi jo suupielet ylöspäin. Yes! Nyt lähdetään ruottaa rakkautta kuule sieltä lähteestä, kun täältä pesee. Mä otan rummun käteen ja rummuta rakkautta. Ja tämä kokemus ei olisi ollut mulle mahdollinen, ellei mä olisi ollut täysin paskana. Täysin romuna. Koska muuten, niin mä ymmärrän sen,
mä en olisi läpinäkyvä ja täysin rehellinen. Ei kaikille tarvitse olla tämmöisiä kokemuksia. Mä tiedän niin, että jotain laamoja, jotka niin kuin käy pitkän koulutuksen, taikka sitten buddalaisia munkkeja, jotka käy pitkän koulutuksen ja näin poispäin, niin ihan varmasti ne on aitoja ja läpinäkyviä. Mutta mun juttu kulkee näin. Otetaanko vähän yleisöä mukaan tähän meidän keskusteluun? Katsotaan, mitä täällä on ihmiset kirjoittanut, että tässä on kerennyt aika paljon tapahtumaan ennen kuin mitä tässä viimeksi on käyty lävitse. Mutta katsotaan täältä semmoiset timantit esiin. Sieltä käy kuule ihan pelkkä koksikin, taikka ihan mikä tahansa kuule gneissi. Kyllä, kyllä. Onpas todellakin keskustelua käyty hyvin paljon. Hyvä. Rakkaus lisääntyy jatkuvasti. Pelosta on puhuttu täällä hyvin paljon siitä, ja kuinka sitä pääsee eteenpäin. Ja täällä Tasi Leras sanoo, että älä pidättele, ukko. Ei mun ole ihan pakko siis siinä mielessä, no joo, mikään vitun pakko mun, no ei mikään. Se mun pidättely johtuu pelosta. Täällä on puhuttu myös tämmöistä pelkoterapiasta, että esimerkiksi kauhuleffat toimii omalla tavallaan pelkoterapiana. Ei saatana, mä en pysty katsoa nyt yhtään. Mä pystyin nuorena katsomaan, mutta nyt en enää. Mulla joku kumma jysähtänyt tuonne päähän, että mä en ole ikinä tuu ihan nössi. Mä oon kas niin saatanan pumpuliukko kuin vaan voi olla. ei kauhuleffa, ei, se on kerta kaikkiaan, niin kuin, että ei missään tapauksessa. Kyllä. Joo. Mutta tosiaan, jos näistä leffoista mennään pikkasen eteenpäin, niin No, täällä on hyvin paljon. Se on hienoa, että me ollaan saatu keskustelua aikaa. Se on upeat. Otetaan tämän katkon jälkeisiä ajatuksia tänne, että niin. Mitä ajattelet tähtityypeistä? Sä toit esille tämän, tässä jo vähän aikaisemmin sitä, mutta mitä sä ajattelet niistä? Monta kertaa ollut ihmiskuntaa auttamassa täällä meitä jo. Mikä on tähtityyppi? Mä kutsun tähtikansaksi. Star people. Niistä on niin kuin kauheasti kuvia ja tämmöisiä näin ja tämmöisiä piirrettyjä ja näin poispäin, alienia, ufoja, taikka sun muuta tämmöisiä vinosilmäisiä. Ja niitä kategorioidaan ja tällaa näin, mua ei kiinnosta se yhtään. Mä tiedän vaan, että tuolla on niin paljon, niin käsittämättömän kaunista ja suurta värähtelytaajuutta koko universumissa. Että me ei ole koskaan yksin ja täällä on tähtikansa ollut meitä auttamassa. Sen tarkemmin erittelemättä, mitä se on, muuta kuin rakkaudellista energiaa. Että tähtikansa niin kuin tulisi tänne nyt auttamaan meitä, mä en pidä sitä kovin epätodennäköisenä. Koska ihmiskunnan on tehtävä oma osa. Meidän on nostettava omaa värähtelytaajuutta sille tasolle niin, että me jollain tavalla ainakin pystytään elämään rakkaus omassa elämässä todeksi. Tähtikansa mun nähdäkseni ei tule tänne, jos me niinku osoitellaan niitä atomiaseilla, että vittu mä tapaan sut. Se on niin alhaista värähtelyä. Nämä olijat värähtelee siihen taitoon, niin sieltä sanoo, että oikein hyvä, kiitos. Me vielä vähän aikaa odotellaan tässä. Joo, selvä. Ja näin poispäin. Ja sitten niinku, esimerkiksi niinku, nämä lukuisat pyramiidit täällä maapallolla. Giisan se isompi pyramidi, niin hautakammio yhdelle äijälle. 2 300 000 kiveä. Suurimmat painaa 30 tonnia. Keskimääräinen paino on yli 2000 kiloa, 5000 kiloa niissä stemuissa. Jos se porukka olisi 10 kiveä vienyt päivässä sinne, niin
Ensinnäkin, jos painaa tuonne 20 tonnia painava kivi, niin tehdään siihen se saviliukusilta sun muut sillaan, ja se on vielä jollain botskilla tuotu siihen. Hauskaa. Minkälainen on se liukusilta ja minkälaista porukka siellä on? Se on 1000 ihmistä vetämässä, selvä. Entä se seuraava kivi, kun pitäisi lähteä liikkeelle? Tuleeko ne niin sitten jonossa? Onko ne päällekkäin nämä 1000 ihmistä siellä? Eli se on niin kuin kerrostalot sieltä. 10 kiveä päivässä, niin se on hirmuinen saavutus ihan noilla tekniikoilla. Niin silloin se Giisan pyramidin rakentaminen on kestänyt 630 vuotta. Aika vintiö. Tähtikansa. Tähti-ihmiset. Ja niillä on ollut ihan eri fokus kuin jonkun halvatun faarao hauta. Mä pidän ilman muuta niitä niin kuin tietynlaisena energiakeskuksena antenneina. Ja mä oon, ja muun muassa tämän mun rakkaan Barry Whitein kanssa niin käynyt tekemässä tämmöisiä tähtikansalle semmoisia tiettyjä ankkurointipaikkoja. Ja sattuneista syistä ne on hyvin voimakkaasti tämmöisiä naisenergiapaikkoja. Akka Koli, Neitvuori, Naiskallio, tämmöisiä. Mä oon käynyt siellä rummuttamassa ja tehnyt siellä seremonian tähtikansan tulla. Ne on semmoisia mä en osaa tätäkään niinku tarkemmin sanoa muuta kuin semmoisia, niin että mulla on niinku ollut semmoinen vahva tunne, että mun on tehtävä oma osa tähän juttuun, että tähtikansa pääsee tulee tänne. Ja mä kannustan kanssa ihmiset, jos te tulee semmoinen tunne, tehkää, toimikaa. Toivottakaa tähtikansa tervetulleeksi tänne näin. Te nostatte omaa taajuuttanne sillä, ja sillä tavalla koko ihmiskunnan taajuus tulee nousemaan. Ja sen jälkeen tähtikansa tulee taas meille tekemään uusia pumapunkuja Atlantista, sun muuta. Tämmöistä, jotka värähtelee ihan toisella taajuudella, mitä me nyt värähdellään. Tähtikansat on sinun maailmankuvassasi mukana. Ilman muuta. Vahvasti. Olennaisena. On. Ja sen mä tiedän niin, että esimerkiksi niin kuin, että mun se alkuenergia on Plejadeilta. Mä olen itse tähtiläinen kanssa siinä mielessä. Mutta mä oon valinnut nyt tämän inkarnaation elää täällä ihmisenä. Mä oon tullut rakkauden taajuudelta. Mä oon tehnyt oman elämäni käsikirjoituksen. Tullut tänne, syntynyt ja tiputtanut tänne oman taajuuteni näin äärimmäisen pieneksi ja vajavaiseksi. Elän täällä tätä elämää. Mä olin itse kirjoittanut siihen ne momentum-paikat, joissa mulla on mahdollisuus nostaa omaa energiatasoni. Mä olisin voinut aivan hyvin vetää sen siitä sileäksi ja olla nostamatta. Sitten me lähdetään täältä pois, me mennään taas sinne rakkauden taajuudelle. Lähdetään. Siinä kohtaa kyllä on helvetti olemassa. Sä näet kaksi filmiä. Miten sä olisit voinut elää ja miten sä oot elänyt. Ja voi vittu, jos mä olisin vaan jatkanut kuulla niitä mittareiden rassaamista. Enkä olisi ollenkaan älynyt puhua rakkaudesta kellekään. Niin kun mä olisin nähnyt nyt sitten tämän elämän, miten mä oon elänyt, kontra sitten, että mä olisin ollut vaan mittarimasentaja. Niin oishan se ollut helvetti. Mutta sinne mennään, rakkauden taajuudelle. Ja sitten tämä maapallo, tämä on niin saakelin mielenkiintoinen koko universumissa just näiden värähtelytaajuuksien takia, kun nämä on niin matalat täällä. Että sieltä kuule, kun me mennään takaisin sinne, niin se on jengiä venttämässä. Hei, miltä se salmiakki maistuu? Miltä tuntuu pelätä? Miltä tuntuu orgasmi? Miltä maistuu koskenkorva? Tai nipistys. Vittu, me paukutetaan henkset, että käy itse kokeilemassa. Mä oon käynyt kokeilemassa. Mennäänkö me täältä sitten esimerkiksi johonkin avaruuden, universumin, universiteettiin opettajaksi?
koska me ollaan käyty täällä tämä kokemus hakemassa. Ilmeisesti useamman kerran. Ja monta kertaa. Mä oon sitä itäluokkaa, että mä keräsin 80 kasvia. Se on aina, käydään poimimassa jotain täältä näin joka inkarnaatiossa. Mitkä on ollut tämän inkarnaation kasvit? Jaaha. Saadaanko niistä kukkasoppaa aikaiseksi? No kyllä niistä saadaan kuule, joo. Kyllä mulle tulee mieleen kuule ihan äärimmäisen kauniit kasvit. Joo. En nyt nimeä mitään, mutta mä näen, tietysti kun sä heitit sen mun mielikuvitukseen, se kukkasopa, niin mä näen semmoisen keiton, missä on kuule ihan violettia ja keltaista ja punaista. Joo. Kyllä jos tätä sun tarinaa kun on kuunnellut, niin kyllähän sä oot aika paljon joutunut kokemaan tässä niin kuin elämässä ja nähnyt sitä niin kuin elämää. Aika monelta kantilta ja kaikki ei ole aina ollut ihan sitä miellyttävintä kohtaamista. Mm. Mutta siitä huolimatta. Sä oot onnistunut kääntämään sen, mikä on aika paskaruusuna näkynyt, niin aika kivaksi kukaksi. Joo. Niin, tuossa kun sä sanoit, että mä oon joutunut, niin tänä päivänä mä koen, että mä oon saanut. Kyllä. Harvonpahan tuolta maaperästäkään löytyy semmoista timanttia, joka loistaisi todella kauniisti, ellei sitä hiota. Kyllä. Mitä mieltä olet, Ukko, niin tästä meidän nykyyhteiskunnan ja ajan meiningistä, missä me eletään ja ollaan? Ehkä katsojillekin tässä kannattaa nyt huomauttaa ja muistuttaa siitä, että tällä hetkellä on menossa tämmöinen hyvin tärkeä kampanja siitä, että saadaan näitä täydentäviä hoitoja mukaan meidän elämään sillä tavalla, että niitä ei puoskarillakin kuppaa allensa ja pistä meitä niin kuin, kaikkia niin kuin mahdollisuuksia niiden käyttämiseen pois. Niin meillä on tällaisiakin asioita nyt tässä vaiheessa, eli ihmisten kannattaa nyt aktivoitua myöskin näihin kansalaisaloitteeseen, eli käydä siellä kirjoittamassa nimi alle näihin, että saadaan jatkossakin nauttia näistä täydentävistä hoitomuodosta. Mitä sä oot mieltä tästä yhteiskunnallisesta meiningistä, kun pistetään sitä holhousta vähän sieltä ja täältä? Joo. Ensinnäkin nämä täydentävät hoidot on äärimmäisen upeita ja kauniita. Niitä on ihmiskunta. Itse asiassa niiden avulla on ihmiskunta olemassa. Tämä on vasta viimeiset 200 vuotta ollut tämä medikalisaatio. Ihmiskunta on jo huomattavasti vanhempi. Siellä on paljon hyvää. Kyllä jos minulle tulee poskeontelon tulehdus, mä tunnistan sen. Niin kyllä mä käyn lääkärissä hakemaan antibiootit. Se on ihan ok. Mutta se, että nämä täydentävät hoidot ja tämä puoskarilaki, niin mä näen sen suuremmassa kontestissa. Mä näen siinä samaan kontestiin myös nämä johtajat, niin kuin Trumpit ja Boris Johnsonit ja Kim Jong-unit ja Erdoganit sun muut. Et ne kuuluu tähän aikaan. Ja samoin kuuluu tämä puoskarilakien vastustaminen lääkäreiden ja pappien, no lääkärien taholta ja näin poispäin. Tähän aikaan kuuluu myös äärioikeiston räikeen räksyttäminen. Se kuuluu tähän. Maija kalenteri. Mä tiedän tästä yhden version. Niitähän on tuhansia. Mä sanon niitä mulle lukematon määrä, kun mä en tiedä niistä. Mutta tämän yhden mä tunnen. Se on aurinko ja vuosikalenteri ja se on 26 000 vuoden rytmi siinä kalenterissa. Ja se jaetaan 5 aurinkoaikaa, jotka on noin 5200 vuotta per aika. Ja tämä 26 000 vuoden sykli, se on aika hauska, miten maijat on sen jo silloin tajunnut. Tähti-ihmiset. Tähteläiset. Maijat tietää, että meidän rakkaan maapallomme akseli on 26 000 välein sillä, että se osoittaa suoraan
meidän linnunradan galaksin keskipisteeseen. Elikkä maapallon antenni on suunnattu siihen paikkaan. Se on 26 000 välein. Nyt on just päättynyt tuossa 2000-luvun taitteessa, jotkut sanoo 2012, no mä en niin tarkkaan numero sille halua sanoa, mutta päättynyt viimeinen 5200 vuoden jakso, jossa on ollut miesenergia vallitsevana. Helppo nähdä, mitä miehet on tehnyt maapallolle ja maapallolla. Naiset, minkälainen asema niillä on ollut? Ja on ollut niin kuin vallottaminen ja voittaminen. On näitä jonkunnäköisiä niin kuin semmoisia, mun on vastenmielistä sanoa, mutta hyvyyden mittoja, paremmuuden mittoja. Tämä aika on nyt muuttumassa, just tällä hetkellä. Ja viides aurinkoaika, niin sen neljännen aurinkoajan, mikä oli se miesenergia-aika, niin muistaakseni sen elementti oli ilma. Ja nyt tämä viidennen aurinkoajan elementti on eetteri. Ja toi miesenergia-aika 5200 vuotta muuttuu tässä näin, että tässä on tasapaino, tässä on molemmat. Tämä on ainoa näistä aurinkoajoista, jossa on molemmat energiat samalla tavalla. Tämä on mielenkiintoinen aika. Raamattu, Vanha testamentti. Viidennen auringon aikana ihminen pystyy itse säätelemään omaa kehonsa aivan toisella tavalla. Pystyy nostamaan omaa taajuuttaan. Pystyy jopa niin, että se ei tule ensin, tai pystyy luomaan tunteen ilman ajatusta. Nythän se tulee sillä niin, että meille tulee ensin ajatus, joka luo tunteen. Mutta ajattelepa, että sä pystyt luomaan pysyvän ilon ilman ajatusta. Sä vaan nostat tämä ajatus. Sun jokainen solu värähtelee sitä ilon taajuutta. Ne ei vanhene ollenkaan. Sä pystyt päättämään, kuinka vanhaksi sä elät. Vanha testamentti, Abraham. Eli 700 vuotta. Sen poika Iisakki, elikö sitten 500 vuotta. Kiinalaiset tuntee paljon tarinoita tuhatvuotisista ihmisistä. Meidän Suomen vanha mytologia, kansalliseepos, jumalat ja jumalattaret, Mielikki, Ilmatar, Vellamo, Väinämöinen, Joukahainen. Olisiko ne ollut 26 000 vuotta sitten, 20 000 vuotta sitten, fyysisesti olemassa olevia henkilöitä tällä? Mene ja tiedä. Mutta mun mielestä se on mielenkiintoinen leikki tällä ajatuksella. Ja nyt, kun me ollaan muuttamassa tätä katsantokantoa, niin me tarvitaan riekkuva äärioikeisto. Mun mielestä ne on ihan sillä tavalla paskajaavoja. Lääkärit, jotka vannoo Valviran mukaan. Trumpit, jotka on sen itsekeskeisyyden rumin ilmestymä. Kyllä. Ja muut nämä, tämä koko, niin kuin, tämä jakautuu kahtia. Me nähdään täällä Suomessakin jo, että jumalauta, siis jos niin kuin ihan oikeastaan voi Facebookissa sanoa poliisia mulkeroksi ja hinttariksi. Että haloo, mitä liikkuu tämmöisen ihmisen kaalissa? Tai sitten riekkua yleisesti ottaen sieltä Facebookin takaa, että saatana vihervasemmisto. Vihervassarit tulee sitä ja tätä. Ilman, että ei ole mitään muuta kuin pelkkää riekkumista. Se on ihan sama jatkumo ihan tuonne maailman huippuihin saakka. Sama energia. Valitettavasti. Päinvastoin. Kiitos tästä. Tämä on ihana.
Valtaosa ihmisistä rupeaa itse tekemään omaa ajatustyötä. Ei jumalauta. Siis haloo, näinkö? Ja rupeaa tekemään omaa osansa. Nämä on kauniita opettajia. Nämä on upeita opettajia nämä kaikki. Siirtyy tähän viidennen auringon aikaan, jossa on aivan rakastettavasti lyö kättä koululääketiede ja vaihtoehtoiset hoidot. Ne täydentää toinen toisiansa. Lääkäri sanoo sillä niin, että jos hän ei tähän tiedä parannusta, niin käyppä homeopaatilla. Menepäs kalevalaiselle jäsenkorjaajalle. Mene energiahoitoon. Ja sitten energiahoitaja näkee, että nyt sulla on semmoinen tulehdus, että sä tarvit antibiootit. Mene lääkäriin. Ja nämä kulkee käsi kädessä. Tämä on mun visio. No se on ainakin paljon parempi visio kuin se, mitä tässä yhteiskunnassa on ollut vähän vallalla tässä viime aikoina. Niin on, joo. Totta kai tämä on sillä lailla niin, että kyllä mua hitsaa siis kans ihan oikein. Näittekö te rakkaat katsojat, että mua vähän hitsas? Täytyy sanoa, että sulla on ainutlaatuinen kyky niin katsella asioita niin kuin erilaista näkökulmasta ja tuoda siihen näkökulmaan kuitenkin se rakkauden lähtökohta ja rakkauden olemus ja se, että asiasta voi nähdä sen valosanakin, kun me vaan päätämme niin. Joo. Kiitos noista sanoista. Noi tuntui hyvältä. Joo. Tehdään liitto rakkauden kanssa ja elää se todeksi omassa elämässä. Siinä on niin kuin pähkinänkuoressa tämä. Siinä se on kuulla. Filosofia. Siinä se on joo. Ja kyllä mun täytyy sanoa, että ihan saatanan vaikeaa oli mulle kuule oppia elämää sillä tavalla, että rakkaus on universumi ja ainoa voima. Kyllä siinä kuule venytettiin, että välillä tuntuu niin, että nyt räjähtää kaali, että ei vittu. Ei kykene, ei pysty. Mutta tänä päivänä totuus. Mulle on se, että rakkaus on universumin ainoa voima. Ei yhtään hullumpi totuus. Ei, ja mä kehotan rakkaat kanssakulkijat, rakkaat pikku paskahousut siellä. Olkaa niin itsekkaita, olkaa niin itse rakkaita, että eläkää se todeksi omassa elämässänne. Täällä jotkut ihmiset kertoo omista kokemuksistaan ja katsokirjoittaa, että mun ainoa enkeli, minkä näin, oli siinä Päijänteen rannalla Vääksyssä ja äiti vain nauroi. Katohan, joo. Semmoinen kokemus. Joo, sitten täällä käydään keskustelua päihteistä. Päihteistä sitten myöskin. Maarit Reinikainen tiedustelee, että missä pystyy osallistumaan tähän kirja-arvontaan, niin se on tässä sähköpostissa. Eli nyt kun seuraava kappale lähtee sitten aikanaan soimaan, niin siellä on sähköposti, johon voi laittaa sitten viestin, eli sillä tavalla. Siipirikko sanoo, että hauskasti puhuu toi ukko, tykkään. Ja Garrotsen katsu sanoo, että barryt on ihania, fight ja manilow. Ja sitten käydään keskustelua näistä tähtikansoista ja siitä, että kuinka on auttaneet, olleet auttamassa täällä niin kuin aikojen alusta lähtien. Smaragdos kysyy, miltä tuntuu pimeys? Mielestäni oleellinen kysymys näissä rajatiedon asioissa, koska sehän on tiedossa, että tällä planeetalla on tavallista valoa vähemmän kuin voisi sanoa, että hyvin. Jaa. Pimeys, mä puhun ihan konkreettisesti nyt pimeydestä. Koskusten vanha koulu, meidän ihana uusi koti. Onkohan lähimmälle katuvalolle matkaa 10, no 5 kilometriä ainakin. Eikä ensimmäistäkään pihavaloa, semmoista tolppaa ja pylvästä, ei ole eikä tuu. Siellä on
oven yläpuolella meillä on ulko-oven yläpuolella on valo, joka mä hirmuisen usein sammutan, kun mä menen pihalle. Se on niin kaunis se pimeys, se on niin kaunis, että siinä on niinku, siinä pimeydessä on kaikki. Siellä ei ole häiritsevänä tekijänä kumollaan olevaa kottikärryä. Taikka auton rapasta kylkeä. Taikka ai perkele, tämä talokin pitäisi maalata. Siellä on kaikki. Se on täydellinen rauha siinä pimeydessä. Sitten jos puhutaan taas pimeyden voimista, niin niistä mä en tiedä mitään. Mä kutsun niitä pikku paskahousuuksi ja mua ei kiinnosta ne pätkääkään. Niin. Kyse on siitä, että millaisia ajatuksia halutaan tässäkin asiassa pitää sisällä. Että kutsutaanko niitä sisään niitä pikku paskahousuja vai annetaanko niiden olla ulkopuolella? Kyllä. Ja mä tunnistan itteni niin, että mulla on valtavan suuri lahja käyttää myös mielikuvitusta sillä niin, että mä voin luoda itselleni pelon. Niin sen takia nämä alisen voimat ja näin poispäin, niin mä en tunne kutsumusta niihin. Ja se on kanssa just yksi semmoinen samanismin tai samaniuden semmoinen osa-alue, joka varmasti menetän aika paljon niin kuin kokemuksia tästä, mut kun ne ei vaan mua kiinnosta, niin ne ei kiinnosta. Nyt mä muistan, mitä meidän piti kertoa. Se oli se Jylgunin tuli, mun isoisän, ja se valkoisen shamanin tuli. Kerropa. Kerkes mä kertoa, mutta kerrotaan. Kerkeet. Joo. Tarinaa riittää ukolla, katsokaas perkele, kun se ukko on elänyt niin paljon kaiken näköistä. Joo, tämä oli sitten semmoinen niin, että oikeastaan mihin mun rumpu, siis se rummun lahja niin kun sai ihan täyden niin kun voiman. Se, että niin kun tässä inkarnaatiossa mä ymmärsin oikein hyvin, minkä takia se on rumpu. Taas oltiin, mä asuin Anttolassa silloin ja mä rummuttelin siellä. Mulla oli pihalla semmoinen rumpupaikka ja taas me lähdettiin matkalle. Ja sen verran vielä niin, että tämä rummun kanssa se matkustaminen, niin se tapahtuu mulla niin, että mä rummutan sillä monotoisella tietyllä taajuudella. Ja mä keskitän kaiken ajatuksen suuntaamme siihen rummun ääneen. Se on mulle se meditatiivinen tila, missä mä humahdan siihen valveilla ja unellaoloon välimuotoon. Ja sen jälkeen mä en enää huomaakaan, mä en kuule enää rummun ääntäkään, vaan mä oon jossain toisessa transsissa tai tilassa. Ja siinä mä teen matkat. Altain vuoristo ja kevät. Semmoinen kultainen auringon paistaa siihen etelärinteelle. Ja siellä on valtavan isoja mäntyjä, joissa on ne pitkät neulaset. Serbian vai mitä Siberian mäntyjä. No oli mitä oli, whatever. Mutta niistä tuli se pihkan tuoksu. Se aurinko oli niin voimakas ja ne oli niin siis täynnä energiaa ne puut, että se pihka haisi siinä. Mä laskeuduin sinne ja lähdin sitten kiipeämään vähän matkaa sitä vuorta ylöspäin ja siellä oli luolan suuaukko. Ja mä tiesin, että se on mun koti. Ja mä muutuin pikkupojaksi, semmoisessa vajaksi 10-vuotiaaksi pojaksi. Mä menin sinne ja mun isä oli siellä. Ja siellä oli nuotio keskellä, pyhä tuli. Se paloi aina. Tulen pyhyys oli jo siinä vaiheessa, siinä merkityksessä, missä sen kuuluisi olla tänäkin päivänä. Pyhä tuli. Karhuntaljoja, sudentaljoja, majavan, hirven, paljon luolan lattialla. Ja mun isoisä oli siellä, harmaa, pitkä tukka, turkikset päällä ja näin poispäin. Ja todella ahavoitunut, ryppynyt naama. Mutta ne silmät, ne oli niin
mahdoton voima ja valo niissä loistavista silmistä. Sitten isoisä pyysi mut siihen viereen istumaan ja sanoi, että nyt on aika. Ja se otti rummun ja alkoi rummuttamaan. Ja sanoi, että nyt on aika sytyttää minussa Jylgunin tuli. Se oli valkoisen shamanin tuli. Mun isoisä oli tämän tulen haltija, tämmöinen suuri tietäjä. Ja hän rummutti siinä ja mumisi omaa mantraansa ja omaa muminaansa. Ja yhtäkkiä mä tunsin, kun semmoinen kuuma aalto, semmoinen lämpö lähtee nousemaan selkärankaa pitkin ylöspäin. Se oli aivan mahtava kokemus. Se tuntui ihan mielettömältä. Joo. Mä palasin takaisin, tulin takaisin siihen, tähän nykymaailmaan tällainen. Sen jälkeen mun ei ole tarvinnut ihmetellä, minkä takia rumpu on mulle niin rakas. Ja sitten näitä menneitä elämiä, mä oon muutaman käynyt katsomassa, nähnyt ja vaistonut, tuntenut, mitä tahansa. Niin jokaisen niihin kuulunut rumpu. Tää keikka sinne Altaan vuorille, niin mä tiedän, että se on noin 30 000 vuoden takaa. Ja siitä saakka on joka inkarnaatio ollut rumpu. Jatketaan sitä perinnettä. Mutta tosiaan tässä vaiheessa lähdemme taas musiikkibreikille. Toivomme tietenkin, ettei koko systeemi taas kyykkää. Kyllä se yleensä yhden kyykkäyksen jälkeen toimii loppuillan ihan nätisti. Mutta teillä on nyt mahdollisuus sitten vielä muistutan, eli tässä on kuvassa tämä tietoisuuden evoluutiokirja. Täällä on muuten tämmöinen pieni alle 10-vuotias poika, joka on menossa luolaan. Se on tämmöinen pieni pyhä kivi täällä, jonka se on viemässä. Oh shit! Niin tosiaan niin osallistumalla tähän arvontaan, niin joku teistä voi voittaa tämän ja päästä lukemaan eräänlaisen tarinan. Ja vielä huomautuksena tässä, että tässä on myöskin pyörinyt näissä ennen musiikkikappaletta tällainen mainos tietoisuuden tiedostava ihminen -tapahtumasta. Ja seuraava tiedostava ihminen -tapahtuma täällä Vääksyssä järjestetään 1.3. Ja sinne on tulossa oikein mielenkiintoisia luennoitsijoita niin suomen kielellä kuin englannin kielellä. Ja suosittelen, että jos ette ole vielä ilmoittautuneet tähän tapahtumaan, huomio, tämähän on siis täysin ilmainen tapahtuma, ei maksa mitään, ja sitä pystyy myöskin katsomaan kotoa, koska se on suora lähetys koko päivä. Mutta suosittelen, että tulette paikalle katsomaan ja tapaamaan näitä ihmisiä. Ja tämän kertainen teema on kosmisuus ja vieraat sivilisaatiot henkisissä maailmankuvissa. Ja siellä on luennoitsijana muun muassa Erkki Lehtiranta ja Tarja Senne, Terhi Jansson, Kalevi Riikonen. Sitten on tämmöinen tsekkiläinen naisihminen kuin Sylvia Salou. Hän on hyvin mielenkiintoinen tapaus, kyllä varmasti. Kannattaa tutustua siihen, tästä on tehty haastattelu ihan vastikään. Pauli Liikala, Pekka Kaarakainen, vanhat tutut konnat. Joten lähdetään nyt musiikkibreikille ja palataan kohta. Hei, tulkaa jo tänne näin, tuo Timo juttu on ihan jees. Tämä on ihan vitun makea paikka. Täällä on hyvä pössis. Jees, mutta näin kuvin. Lähdetään taulalle. Täällä sitä taas ollaan uuden Teemukillisen kanssa ja valmistaudutaan tähän viimeiseen tuntiin. Eli tämän viimeisen tunnin aikana meillä on sitten tuolla loppupäässä tämä arvonta, tämän kirja-arvonta, ja siihen on vielä mahdollisuus osallistua siihen arvontaan, eli kannattaa nyt käydä sitten vielä kirjoittamassa sähköpostia, jossa ilmoittaa osallistuvansa tähän kirjan arvontaan. Ja vieraana viimeiselläkin tunnilla meillä on täällä Arto Ukko, ja olen yllättynyt, sinä olet vielä hereillä. Tiedätkö, mä oon ihan samasta asiasta itsekin yllättynyt. Jotenkin musta tuntuu vielä, että mä oon jopa läsnä. Se on vielä parempaa. Joo. Se on vielä parempaa.
Mistä sinä, ukko, unelmoit tänä päivänä? Jaa. Unelmat on upea juttu. Joko sä oot vähän unelmat käyttänyt, vai onko niitä vielä varastossa? Yksi unelma taisi tulla tuossa vähän aikaa sitten täyteen tämän asunnon kautta. Kyllä. Se oli mun ja Tanjan unelma. Se täytty. Totta ihmeessä mulla on unelmia vielä Koskusten koulun suhteen sillä lailla, niin että se on paikka ihmisten tulla. Tankata. Me tiedetään vallan mainiosta niin, että autosta kun alkaa bensa loppua, niin pitää mennä bensa-asemalla. Muuten matka loppuu. Mun mielestä sama pätee meihin ihmisiin. Ja varsinkin jos ihmiset kokoontuu sillä ajatuksella niin, että he haluaa tankata energiaa itseensä. Koskusten koulu tulee nimenomaan olemaan semmoinen paikka. Voi voi, ja onhan mulla unelmia tosiaan. Mä haluan lähteä New Yorkiin vetämään rummuntekokursseja. Mä en osaa englantia, mutta ei se mua haittaa. Mä puhun englantia siitä huolimatta. Sitten mä voisin vaikka Marsissa käydä vetämässä yhden rummuntekokurssin. No ei huono ajatus sekään. Joo. Ja kyllä mä kanssakulkijalle sanon, että unelmoikaa suuria asioita. Järki yrittää sanoa siihen unelmalla, että ei se ole mahdollista. Mutta järki ei tiedä unelmista yhtään mitään. Unelmoikaa. Niin, ja on mulla sitten unelma kanssa, kun mä täytän 18 vuotta menee vielä, mä täytän 80, niin mä kiipeen vuorelle. Minkäs vuoden olet valinnut? Se on jännä homma. Tämä mun henkioppaan nimi on Aaron. Se oli hauska tilanne, milloin se esitteli mulle itse. 20 vuotta se oli mulle äijä. Sen jälkeen, sen kokemuksen jälkeen, kun mä kävin siellä mun energiapaikassa, mun rakkauden ydinpaikassa siinä kristallipallossa, niin mä pikkuhiljaa aloin rakentaa omaa elämääni sillä tavalla niin, että mä oon valmis tekemään oma osani. Mähän olin silloin liikuntakyvytön. Mutta mä aloin kävelemään. Mä kävelin ensin 300 metriä. Kilometrin. 5 kilometriä. Pikkuhiljaa. Sitten mä olin maalaamassa sen talon päätyä siellä. Niin silloin mun henkiopas sanoi, että nythän voi esittäytyä mulle. Että hän on Aaron. Mä sitten tietysti, että mikäs vitu Aaron sä oot? Sieltä tuli vastaus, että KVG. Tai katoppa vaikka Googlasta. Just näin. No mä googletin sitten, että Aaron. Mutta ei vittu, tää tulee tämmönen näin, että vanhan testamentin tämmönen ylipappi. Et oot sä sinä? Kyllähän on semmoisenkin keka heittänyt. Sitten mä kyselin niin, että täällä niin kuin ainoastaan mun messissä, vai onko täällä monta heboa sulla messissä? On. Et satoja ihmisiä, joiden kanssa hän työskentelee koko aika. Ja nyt sitten ihan muutama kuukausi sitten tuli Yle Puhelta tai oliko se Ykköseltä, niin semmoinen ohjelma, missä puhuttiin niistä vanhoista papyruskääröistä. Ja tämä on suomalainen joku Vintiö, joka on siellä Petrassa ollut näitä papyruskääröjä. Se on niin kuin kääntänyt ne. Ja siellä tuli puhetta Aaronista. Ylipappi. Ja sitten Aaron on kuollut Aaronin vuorella, joka on Jordaniassa. Ja se oli aika jännä, se niistä papyryksistä kävi ilmi niin, että Aaron
kuoli 123-vuotiaana. Ja sen kuolema niin sen papuryksyjen mukaan oli tapahtui sillä lailla niin, että Aaronilla oli ylipapin mantteli. Ja se tiesi, että nyt hänen on aika siirtyä seuraavaan taajuuteen. Ja hänen pojastaan tuli sitten ylipappi. Ne kiipesi sinne Aaronin vuorelle. Ja Aaron antoi takkinsa tälle pojalle. Ja kuoli. Tästä tulee sanonta manttelin periä. Niin kyllä mua pikkusen kihelmöis lähteä Aaronin kanssa vetää Riverdancea Aaronin vuorelle. No, ei kun vaan. Se on yksi niistä unelmista, jotka on siellä odottamassa. Joo, kyllä. Täyttymistä. Etkö sinä toisaalta myöskin elä koko ajan unelmaasi? Kyllä, nimenomaan. Sen takia tämä kysymys oli vähän semmoinen niin, että onko mulla unelmia, niin mun piti vähän niin oikein pinnistellä. Et mulle on niin kuin suuri unelma joka ikinen päivä. Kyllä. Juuri näin. Ja tässä oma kohdallakin voi sanoa, että me kaikki elämme toisaalta niin kuin omaa unelmaamme silloin, kun me päätämme sen. Ja toisaalta niin kuin teemme töitä sen unelman eteen. Kyllä. Mä oon nähnyt sut silloin, kun sä olit vielä duunissa tuolla noin, silloin kun viimeksi nähtiin, vajaa puoli vuotta sitten, joitain kuukausia sitten. Niin mun mielestä sä oot ihan eri heimo nyt kuin silloin. Sä värähtelet jotenkin, sulla on hymy herkemmässä ja näin poispäin. No joo, kieltämättä asioita menee eteenpäin ja saapi tehtyä niin kuin ja toteutettua tavallaan sitä unelmaansa, niin kummasti se ilo on vähän herkemmässä. Se on näin. Se on just näin. Mulle kanssa niinku yksi ilon voisi sanoa niinku edellytys on tietynlainen intohimo. Kun mä menen sinne mun rumputaivaaseen, se on yksi iso luokkahuone, jonka mä oon tehnyt pajaksi siellä Koskusten koululla. Se on jännä, kun mä aukasin sen oven, aina tulee smile, aina tulee hymy. Mä pääsen siellä täysmääräisesti toteuttaa mun intohimoa. Ja kerrostalossa, kun me asuttiin tuossa Myllykoskella, niin siellä oli kanssa asujat otettava huomioon. Nyt vittu, kun mä täräytän jetsettopit täysille sieltä. Siis se tulee niin saatana, että vaikut lähtee korvista. Ja mä hion rummun karja. Ja sitten kun mä menen sinne meidän asuntopuolelle, mä Tanjalle huudan, että me vähän liian kovaa. En mä kuulu mitään. Se on rock. Kyllä, kyllä. Täällä on tiedusteltu, täällä on aika paljon keskustelua tästä avaruusaiheesta ja tähtikansa-aiheesta. Se ei toisaalta mikään ihme ole. Ei ole. Ja mä oon tässä hyvin ajassa on jotenkin sellainen on fiilinki, että, että jotain muutakin on koko ajan läsnä. Joo, ja sitten esimerkiksi nämä kvanttiteoriat, sun muut, niin kuin tiedemiehet, sun muut. Kans jo sanoo niin, että ne aikaisemmin opetut kiveen hakatut lait, ne ei päde. Et se on niin kuin suuri murros menossa siihen suuntaan koko aika, että ihmiskunta oppii ymmärtämään niin, että tämä energia, mikä täällä universumissa on, niin se on jotain paljon enemmän kuin kosminen säteily. Se on rakkaus. Ja tämähän mahdollistaa meidän joka ihmisen, ja just tämä siirtyminen tähän viiden auringonaikaan, joka kerta, niin mä visualisoin sillä tavalla, että siellä on se suuri mysteeri. Ja sillä on tuommoinen samanlainen pöytä kuin sulla tuolla noin, missä se volumeja säätää. Niin se aina pikkuhiljaa laittaa volumeja lisää kaakkoon tällainen. Nostaa tätä koko meidän maapallon värähtelytasoa. Ja me ihmiset, jotka eletään täällä nyt, niin me ollaan erittäin tarkan seulan läpi käyty, että me pystytään syntymään tähän aikaan. Ei ole todellakaan sattumaa, että me eletään täällä nyt.
Ja se ei ole missään tapauksessa kokonaisuuden kannalta sattumaa, että mä puhun täällä tänään rakkaudesta. Mä pidän itteeni tietyllä tavalla niin kuin umpihankkeen hiihtäjänä. Ja sitten mun lapset ja lapsenlapset ja kaikkien näin, niin on paljon helpompi puhua rakkaudesta. Tämä aika muuttuu niin valtavasti tässä koko aika. Ja tämän mahdollistaa nimenomaan tämän taajuuden nosto täällä, energian nosto täällä. Oletko sä, Arto-Ukko, nähnyt ihan fyysisillä silmillä koskaan ufoja tai mitään tämmöistä, mitä voisi luokitella vaikka ufoksi? Ei, mulla ei ole niinku tämmöisiä niinku fyysisiä yliluonnollisia kokemuksia. Ei mitään. Ei. Mutta taikka jos niitä on, niin mulla ei ole niistä minkäännäköistä muistijälkeä. Joo, kyllä. Täällä on monet kertoo ihan kirjoittajan erilaisia kokemuksia ja katso kirjoittaa, että ensiksi iso ristimäinen kirkas valo, kun huomioon niin himmeni. Ja muoto oli puolikas appelsin. Hetken taas oli paikallaan, nopeasti karvassa linjassa katosi puiden taakse. Joo. Tuula Viira kirjoittaa, että hän on meditaatiossa nähnyt näitä ufoja. Ja sitten taas toisaalta, niin täällä on ihmiset kokee tätä, että on jostain tavallaan niin kuin sieluna tai henkenä niin lähtenyt, että jostain muuta kuin maapalaneetalla. Kyllä, siis mä en ole ihan varma, että onko kukaan niin kuin alkujaan ihminen maapalaneetalta. Mä en ole varma. Mulla on vähän semmoinen kutina, että nämä ihmiset, jotka niin kuin, on tänä ajan seulan läpi tullut tänne näin, niin mä oon taipuvainen ajattelemaan, että jokaisella meillä on tietty tähti, tähteläistausta. Ja sitten kun me ajatellaan niin kuin, nyt ihan niin kuin siis tämän meidän rakkaan äitimaan energiaa ja tämän värähtelytaajuuden. Äitimaahan värähtelee sillä taajuudella, että me pystytään elämään täällä näin. Ja mä en ole ihan varma, että onko se semmoinen taajuus, missä syntyisi uutta elämää sillä tavalla, niin kuin elämä alun alkaen on syntynyt. Että totta ihmeessä täällä niin kuin lisäännyt tähän. Mutta se ihan se sielun tuli, että se syttyisi niin kuin täällä näin. Mä en ole ihan varma siitä. Mä oon ainakin itse tosiaan niin kuin Plejadeelta lähtenyt. Sehän tunnistaa, niin kuin jos on samalta tähdeltä, niin aika helpostikin siinä mielessä, että semmoisen ihmisen kanssa on helvetin helppo olla. Se tuntuu tutulta. Mitä kautta tämä ajatustieto tästä Plejadeesta ja sinun lähtöpaikasta niin tuli sinulta? Joo. Rummuttaessa. Rumpumatkalla. Se oli ennen Avatarta. Ja Avatar oli mulle järisyttävä kokemus, kun mä kävin tsiikaamassa leffa. Se oli just se valo ja ne puut. On niin kuin Spielbergin näkisin Avatarissa. Se on sieltä kanssa. Se valo on jo valkoista. Täällä meillä se aurinko, tuon ilmakehän ja sitten tuon auringon taajuuden takia, niin se on kellertävää. Mutta Plejadella siellä mun syntytähdellä, niin siellä se on valkoinen se valo. Se on ihan vitivalkoinen. Ja sitten ne puut ja kasvit on ihan järkyttävän kokoisia siellä. Rumpumatkalla mä oon käynyt katsomassa sitä. Silloin kun puhutaan tavallaan niin kuin rumpumatkasta, niin tässä kävi jo vähän niin kuin selviksi, että vaikka sä et tykännyt sitä termistä meditaatiomatkan, mutta... Ei, kyllä se on jo, on se. Se on kuitenkin niin... Nyt mä tykkään siitä. Nyt sä tykkäät niin. Siitä. Niin, onko tavallaan tämmöistä meditaatiomatkasta kysymys vai voiko mennä jopa niinkin pitkälle, että siinä olisi ruumista poistumiskokemus kysymys? Niin, taas tämä ruumista poistumiskokemus on mun mielestä, kun ihmisjärki yrittää selittää sitä. Se on järki, kun selittää sitä. Sehän on ilman muuta se, että mä lähden pois tästä kehosta tietyllä tavalla. Ja muun muassa tähän on ruumista poistumiskokemus on ihan tämä, kun mä menin siihen kaapin päälle ja katoin itteeni. Kyllä. Niin sehän niin kuin, ihmismäisesti selittynä on ruumista poistumiskokemus. Mun mielestä niin kuin mun samanimatkat on aina sillä tavalla niin, että mun tämä maallinen keho jää siihen. Ja mä lähden matkalla. Mun niin kuin, ja se mun energia, niin kuin sielu ja näin poispäin, lähtee matkalla.
Millä tavalla unet eroavat sinun kohdalla näistä meditaation matkoista? Mm-hmm. Onko unissa tietoisuus läsnä? Joo. Mä en vielä ainakaan osaa ohjata unia. Unet on sillä lailla, että viimeisen muistan kanssa, niin että oli semmoinen saatananmoinen painajainen. Haikuja menneestä. Tää? Haikuja menneestä. Kaikuja menneestä. Just sitä aikaa, kun mä olin pienimunainen sähläjä. Sen tarkemmin menemättä yksityiskohtiin. Mutta se oli painostava uni. Kyllä. Smaragdos laittaa täältä ukolle vielä kysymys noista alisen voimista, että voiko tosiaan ylistää pimeyden kauneutta suurena voimana ja onko esimerkiksi hyvää hiilien tervan väkeä, hyvää mustaa väkeä olemassa? Katso puhdistava pelko. Eli mitä, saatko tuosta jotain otetta? No kyllähän mä siitä saan otetta, että mä tiedän vastauksen tuohon noin ihan. Mulla ei ole pienintäkään aavistusta tuosta. No niin. Mä en tiedä. Kyllä, kyllä, kyllä. Katso täällä miettii, että miksi just me ollaan näillä linjoilla täällä. Hyvä kysymys, Katso. Hyvä kysymys. Ei se ainakaan sattuma ole, toteaa Tuula Viira. No ei semmoista asiaa olekaan kuin sattuma. Täällä joku kysyy, että voiko Trumpin sanoihin luottaa. No. Se on niin savolaista puhetta kuin vaan voi olla, että aina on kuulijalla vastuu. Kyllä, juuri näin. Juuri näin. Kyllä. No joo, täällä on hyvin paljon tätä keskustelua, ettei pysty mitenkään tuohon kaikkeen tarttumaan, mutta se, että ollaan täällä tänään, tässä ja nyt, niin se on kyllä aika mieletön ihme. Se on rock. Se on rock. Se on rock. Joo. Näin toimii rakkaus. Tämä on sitä. Eipä tuohon oikein käy kieltäminen. Joo. Kyllä. Jos ajatellaan tavallaan sitä aikaa, missä eletään, kuinka paljon 20 vuodessakin on muuttunut tavallaan tämä ilmapiiri. Että mä selailin tässä, meillä on täällä Väksyssä Metsätähtisäätiö, missä tämä studiokin on, niin aika valtava kirjasto erilaista esoteerista kirjallisuutta. Ja, hirveen rivittua. Niin täällä oli, löysin tämmöisen vanhan kirjan, missä oli näitä Nostradamuksen ennustuksia. Sitten siellä oli myöskin artikkeleja ja Helsingin Sanoman kirjoituksia, niin siellä oli ihan suoraan otsikossa käytetty tätä tämmöistä, että sekopäät kuvittelevat, että Nostradamuksen ennustukset on ollut todellisia ja oikeita ja osuneet oikeat. Ihan tällaista uskomatonta niin kuin syyllistävää, latistavaa, pilkkaavaa käytöstä, mutta nykyaikana puhutaan paljon enemmän, niin kuin jo mediassakin pikkusen varovaisemmin tästä. Ei lähdetä ihan sekopääksi haukkumaan Helsingin Sanomien otsikoissa, vaan otetaan vähän erilainen linja. Ja taas toisaalta niin kuin se, että mulla ainakin on ollut sellainen unelma tässä kaiken aikaa, että kun henkisten ihmisten ja tämmöisten, jotka on niin kuin tavallaan näkee maailmaa hieman syvemmin, niin tällä hetkellä se on kuitenkin vielä vähän niin kuin pirstoutunut erilaisiin osiin, eli pieniin kuppikuntiin sinne, tänne ja tonne. Mutta mulla on kyllä unelmana ja haaveena se, että jonain päivänä niin kuin tavallaan ne ihmiset, jotka näkevät muotojen taakse, niin ne näkevät toisistaan sen, että me ollaan kuulee sen saman asian äärellä ja meidän niin kuin yhteistyö ja yhdessä oleminen ja tavallaan tämä niin on se meidän voima ja mahdollisuus. Sillä tavalla me nostetaan kollektiivisesti ihmiskunnan ja omaa taajuutta. Juuri mukana. Näin. Tämä on jännä homma justiinsa näistä jutuista. Puoli seiskan toimittaja tuli Minä olen messuilla mun osastolla. Ja kysäsi sillä tavalla niin, että voitaisiko tehdä siihen puoli seiskaan. Ja mulla oli melkoisena peikkona se, mikä se Maarit Tastula-ohjelma aikoinaan oli. Niin
mun tuttu eläinkommunikoija meni siihen ohjelmaan. Maikku. Maikku, joo. Ja siitä tehtiin täys pelle. Ja Maikku ei tiennyt sitä mitään, siis, mutta se tehtiin ihan pelleksi. Mm. Niin mä sitten kysyin tältä toimittajalta, Helenalta, niin että siinä on semmoinen ehto, että jos se tehdään siihen sävyyn, niin että on huuhata, niin ei käy. Mutta sitten hän sen vakuutti, että hän on aidosti kiinnostunut. Ja hän oli aidosti kiinnostunut. Sitten tuli ihan saatanaan hyvä setti. Ja sitten toinen oli, mulle soitti Seiskan toimittaja. Et, hän katsoi sen Paulin Pakeella sen mun ohjelman. Mm. Et sieltä hän näki mut ja hän haluaisi tehdä Seiskaan musta jutun. Ensimmäinen, että hyppää kolmilaikkaa. Et se on ihan saatanan varma kanttura, että mä en sun ohjelmaa tai sun lehteestä tuu, että Seiskaa perseestä ja syvältä. Mutta taas tämä mun vierellä kulkija rykäs muutaman kerran. Mutta entäpä jos yksi vanki lukee sen? Mä tenttasin hyvin tarkkaan tätä Seiskan toimittajasta ensin. Ja hän vakuutti aitouttaa siitä. Ja mä vannotin niin, että mä sit saan lukea sen jutun ennen kuin hän tulee. No joo, sit kun se alkoi se H-hetki tulee siitä, että mä soitin sille. Se sanoi, että hän haluaisi tehdä musta koko lehden. Mutta se ei tietystikään onnistu, kun heillä on tämä toimitus. Mutta hän on tehnyt tämän jutun ja hän lähettää sen mulle. Ja vittu, se oli hyvä juttu. Mä allekirjoitin joka sana, mitä hän oli tulkinut musta siitä. Mm-hmm. Niin, sit mä olin Seiskassakin. Ja tämä on just sillä tavalla, että tätä murrosta nyt tapahtuu. Nyt tätä tapahtuu. Ja se on upea juttu ja mä haluan tehdä oman osani. Ja että mä teen sen rintarottingilla. Kuule, täytyy sanoa tuosta Seiska-lehdestä, että mä en olisi ikinä uskonut, kuinka monella terveydenhuollon kansliassa tai kahvihuoneesta se löytyy. Että tuolla no, sairaaloissa niin. On niin kuin ihan... No. Melkein jokaisessa osastolla kahvihuoneesta löytyy Seiska-lehti. Just. Tätä yllätyin kyllä aika paljon siitä. Joo. Ja näin tämä muuttuu. Mm. Tämä muuttuu tämä prosessi koko aika. Ja, ja nyt taaskin, niin kun, mihin me kiinnitetään huomiota. Jos me kiinnitetään huomiota niihin negatiivisiin asioihin ja annetaan oma ajatus ja ajatuksen suuntaimet niihin, niin sehän on silloin totta. Omassa elämässä, niin mä taaskin korostan sitä, että mitä ja miten me ajatellaan. Kyllä, ja ehkä jonain päivänä niin tämäkin RTVn toiminta on saavuttanut sen pisteen, että se on omalla tavallaan päässyt yhdistämään tätä kenttää. Sä teet ihan vitun upeata duunia, ukko. Pörkele. Ukko. Niin. Juuri näin. Sulla on tämä hiusmuoti sama kuin mulla. Yksensä alkaa tulemaan. Niin, niin. Joo. Sä teet ihan todella ihan fucking great hommaa. Täällä. No joo, se siitä. Älä vähättele. Nosta lapanen pystyyn, niin teenkin. No niin, hyvä. Ees peukku. Kyllä, kyllä. Kyllä vain. Katsotaan, täällä on keskustelua käydään. Mistä tietää? Onko humanoidit hyvin? Mistä sen tunnistaa? Joo, kiitos tuosta kysymyksestä. Mä laajennan huomattavasti tätä käsitystä. Mä puhun niistä energioista, mitkä lähellä on. Mä kysyin tältä mun oppaalta, että mistä mä tunnistan, että se oot sinä, että mä itse luo tätä omaa ajatusta. Niin ensimmäinen kysymys sieltä tuli sillä tavalla, ja taaskaan ei tule suoraan vastausta, vaan kysymys mulle. Ootko kuullut hänen korottavan kertaakaan ääntä? En. Ootko kuullut hänen sanovan ei tai älä alkuisia ajatuksia? En. Ja tällä mä tarkoitan sillä lailla, että totta kai jos mä kysyn jotain ja siihen on niin kuin vastaus, että ei, niin totta kai. Mutta sillä lailla, niin että niin kuin esimerkiksi Raamatun 10 käskyä, niin sitä valtaosa alkaa älä, älä, älä. Älä tee sitä, älä tee tota. Niin, joo. Hänen elämänohjeet alkaa aina sanalla tee. Tee oma osas. Ja sitten myöskin tämä näin, että
minkälainen olo tulee tämmöisen humanoidin taikka henkiolennon taikka hengen lähelle? Jos sulle tulee rauhallinen olo. Nämä kolme asiaa. Selviä ohjeita ja kieltoja, niin mun kohdalla ei ainakaan toimissa. Opastus tapahtuu sillä, että mun pitää itse tehdä oma osa. Sieltä ei tule koskaan huutoa. Mä tiedän, jos yhtäkkiä mun pää sanoo varo, niin se on mun oma ajatus. Ja sen jälkeen sulla on rauhallinen olo. Kyllähän sitä, tottahan se on, että joka ikisessä niin kuin hetkessä, mitä me niin kuin eletään ja ollaan, niin kyllä se rauhaa kohti meneminen on se juttu, koska meidän mielihän on aika vilkas ja eko se varsinkin on semmoinen veijari meissä. Sanoit että taikasanan taas. Mitä tämä taikasana sinulle sanoo? Viimeisessä me väännettiin tästä niin perkeleesti kättä. Naapurissa asuu Ylästössä Eko ja se oli juoppa. Niin se mulle tulee mieleen. Hyvän tahtoinen juoppa, hirmuisen mukava ja kiva juoppa. Niin kun mä en oikein niin tästä Eko-ajatuksesta ole koskaan päässyt oikein jyvälle. Te viimeksi yritette Roin kanssa selittää mulle sitä, mutta ei se saatana jäänyt mulle mieleen. Kun mulla maailmassa on vaan järki. Ja mä tiedän, että jos niin puhutaan luonnollisuudesta, niin se on aliluonnollinen. Mm. Siinä on niin pirun tiukat rajat. Sitten mulla on sydän, jolla mä tunnen. Se on se, mikä generoi mulle naurun, ilon ja kyyneleet. Ja sitten mulla on sielu, jolla mä oon yhteydessä kaikkeen ja kaikkialla. Se on se, mikä on yhteydessä siihen mun alkuperään, siihen mistä mä oon lähtenyt. Ja sitä kautta, ja sitä samasta alkuperästä on alkanut kaikki. Ja sitä kautta me ollaan yhteydessä. Alkuperäiskansathan sanoo sillä tavalla, että mitu jake on jashin. Se tarkoittaa, että me olemme kaikki sukulaisia, me olemme kaikki yhtä. Mutta toisaalta sä oot tässä jo kertonut aika paljon niin kuin tässä omasta elämästä, tästä järjen kesyttämisestä. Ja sehän on vähän niin kuin ekon kesyttämistä. Taaskin mä haluan kritisoida sanaa kesyttäminen. Kesyttäminen. Mitä pitun kesyttämistä se on, jos mä ymmärrän, että järjellä on järjen rooli. Ja mä annan järkeni toimia niin kuin järki toimii. Totta kai mä ymmärrän se, että kun mä oikein vittuun on johonkin ja vedän kunnolla herneet nenään. Niin eihän se semmoinen olotila, jota mä haluan jatkuvan pitkään. Jos se on kesyttämistä, okei, mä hyväksyn sen. Nyt oikeastaan, mitä haastattelussa tässä aikaisemmin keskusteltiin, niin oli se, että kun oli se Arto-ukko, johon et ole oikein hirveän tyytyväinen, että se oli semmoinen pikkusen vähän erilainen. Ja sitten sun piti niin kun kesyttää se järki niissä asioissa, joissa sun piti pehmentää käsityksiä. Joo, ja piti sanoa omalla järjelle turpa kiinni. Niin. Okei, kyllä, joo. Jos sitä kutsuu naapuri Eskoksi, niin sitten. Olkoon naapuri Esko. Joo. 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 Kun mä oon kuullut sitä keskustelua tuosta Ekosta, ja mä en ole siihen niin kuin koskaan oikein niin kuin ymmärtänyt sitä niin, että mä oon ymmärtänyt sen sillä, että siinä olisi jotain vikaa, ja sille pitäisi tehdä jotain ja näin poispäin. Niin silloin mulle tulee semmoinen ajatus, että luoja on luonut virheen minuun. Ja sitä tai kehitysmahdollisuuden. Mä en koe, että minussa on mitään virheitä. Se on prosessi, ikuinen prosessi on elämä. Ja siihen kuuluu sillä niin, että sä jysäytät pääs siihen honkaan. Ei se ole virhe tai vika. Ei se olekaan virhe, vaan kehitysmahdollisuus. Just näin. Ja samoin niin kuin esimerkiksi, jos sanotaan, että ongelma. Okei, me voidaan luoda siitä ongelma. Mä näen sen mieluummin, että nyt sulla on mahdollisuus. Ei ole ongelmia, on vaan mahdollisuuksia. Niin, mieli useasti kääntää ne ongelmiksi. Niin, se tekee niistä, että ei vittu, tästä ei tule mitään, tämä on vaikeaa. Ja nyt tuli paha ongelma. Tässä vaiheessa ihan pieni 5 minuutin breikki. Sieltä, jos Heidi laitat yhden kappaleen tähän väliin, silloin tapahtuu tämä arvonta ja viedään show loppuun. Selvä.
Show must go on. Ollaan nyt tälle viimeiselle 12 minuuttiselle tehty tämä arvonta tästä kirjasta, eli tietoisuuden evoluutio lähtee sellaiselle henkilölle kuin Katriina Sundqvist. Ja mä luen tästä tämän takakannen, niin tiedätte, minkälaista kirjasta on kysymys. Eräänä iltana nuori poika nukahtaa yhdessä kaksoissiskonsa kanssa. Siitä alkaa heidän unimatkansa maahan. He syntyvät ihmisiksi tälle planeetalle ja elävät tavallista elämää 15 ikään saakka, jolloin heidän henkinen herääminensä alkaa. Tuolloin he alkavat saamaan välähdyksittäin muistitakaumia siitä, keitä he todella ovat ja miksi he ovat maan päällä. Tästä alkaa vuoropuhelu tuolla unimatkalla olevan ja jo nyt aikuisen miehen kehossa elävän nuoren Elendilin sekä hänen korkeimman tietoisuutensa välillä. Tuo korkeampi tietoisuus opettaa hänelle tavallisesta ihmistiedosta suuresti poikkeavan kertomuksen maailman luonteesta ja elämän tarkoituksesta. Mm. Se lähtee Katriina Sundqvistille heti, kun tuosta pääsen tuonne kotiin. Ja nimmarit tulee tietystikin siihen, eikö? Jos pyydetään. Aha. Sehän voi lähteä katsoa vaikka jollekin lahjana eteenpäin. No niinpä, enpä siellä näin pitkälle niin ajatella. Mm. Joo. Mm. Nyt olisi oikeastaan niiden viimeisten ajatuksien hetki, että vieläkö on Arton säkissä jotain? Hmm. Tähän aikaan mä oon yleensä ollut kärsällään jo. Ja kyllä mun rehellisyyden nimissä täytyy sanoa sillä niin, että säkistä tuolla kopeloimalla niin ei ihan heti tartu mitään. Olemme sanoneet sen, mitä on sanottavissa sitten ehkä ollut. Joo, kyllä. Mut teille rakkaat kanssakulkijat, niin iso kiitos, että olette ollut messissä. Ihmiskunta on alkanut kehittymään siitä, kun me ollaan kokoonnuttu leirinuotiolle ja ruvettu kertoa tarinoita. Se tarinoiden jakaminen, se on todella upea ja kaunis juttu. Ja musta on ollut aivan ihanaa olla jakamassa mun tarinaa täällä tänään. Se on tietysti mun tarina. Se on mun totuus. Ja en mä kellekään halua sanoa, että niin ne pitää elää niin kuin mä elän. Mutta jos se tuntuu siltä niin, että tästä olette jotain saanut, niin se on rock. Ja sit toi vielä, että tuon pelon kanssa ja yleensäkin semmoisen semmoiset itseänsä pienentävät ajatukset, niin ne on niin pinnassa, kun meille on sanottu tosiaan niin, että itku pitkästä ilosta. Tai ajatellaan sanaa kiitos, kun joku sanoo kiitos Suomessa. Siihen on meidän opetettu vastaamaan, että en kestä, ei kestä, ei, ei, älä kiitä. Perseestä ja syvältä tämmöinen ajatus. Että me uskallettaisiin olla oman elämämme luojia ja luoda oma elämä. Eihän se nyt todellakaan tarkoita, että me kanssakulkijaa oteta huomioon. Ilman muuta me otetaan vielä suuremmassa määrin huomioon se. Mutta jos se kanssakulkija sanoo, miten mun pitäisi elää, niin siinä vaiheessa voi ihan huolta kaivaa vähän enää. Et me eletään jokainen oma elämämme. Ja ollaan oman elämämme luojia. Ollaan itsekeskeisesti omassa elämässä. Ja rakastetaan parasta ystävää, rakkaita ystävää. Ai vittu, kun mä oon ihana jätkä. Ai. Mä halaan vähän. Pusuja ukko. No. Nämä tuli tuolta säkistä. Ne on aivan hienoja löytöjä sieltä säkistä. Elikkä
hieman tässä kertailen sitten, mitä tässä tuleman pitää. Elikkä heti ensi sunnuntaina meillä onkin vieraana Yöradiossa Terhi Jansson. Ja hän on medioja, hän on myöskin puhuu, kiertää Suomessa Marketta Rautiaisen kanssa näitä avaruusjuttuja ja tähtijuttuja kertomassa, että varmaan niillä merkeillä. Seuraavana viikolla sitten sunnuntaina on Yöradiossa Transimedia Tarja Senne. Sen jälkeen on Seppo Heinola, Matti Kuusela taas sen jälkeen. Sitten onkin seuraava sunnuntai on Tiedostava ihminen -tapahtuma, josta on jo mainoksia pyörinyt tuossa muutamaan otteeseen. Ja tuota Facebookista löydät Tiedostava ihminen -sivun, jossa voit käydä ilmoittautumassa, että olen tulossa. Että tänne nyt mahtuu toista sataa helposti. Ja ilmoittautuminen on sen takia oikeastaan olennaista, että saadaan nuo ruuat tilattua sopivalle määrälle sitten tänne, ettei kukaan jää ihan ruuatta sitten. Kuitenkin pitkä päivä ja paljon eri luennoitsijoita, niin joten kannattaa käydä siellä Facebookissa Tiedostava ihminen -sivulla niin ilmoittautumassa tähän. Sen jälkeen seuraavana sunnuntaina Sinikukka Ruoho ja siitä eteenpäin Martin Kaitel, veli Martin Kaitel. Ja sen jälkeen on 29. päivä maaliskuuta Päivi Kaskimäki, Bosnian pyramidimies, 5. päivä 4. Matti Salo, 12. huhtikuuta Taavi Kassila, 19. huhtikuuta Seppo Tanhua, Jaakko Muhonen 26. huhtikuuta, Aira Sahakangas 3. päivä 5. Karula Ruusset 10. päivä 5. Ja sen jälkeen onkin kalenterissa taas tyhjää. Perkelehan sulla on jo hirveästi buukattu tuonne. On toi ukko ahkera. Niin tuokin ukko. Kaiken lisäksi se tekee rumpuja, niin se vielä saipi ottaa talojakin aikaiseksi siellä. Mutta joka tapauksessa kiitoksia teille hyvät kuuntelijat, katselijat ja kiitoksia ukko. Olit erittäin hieno vieras, hyvin värikäs persona, kuten aina. Ja ukon ja Roy Rolamon sarja kaksi rumpua tulee taas jatkumaan. Tässä on, sovitaan pian näistä tulevista kuvauspäivistä. Ai että mä odotan sitä. Ja tullaan menemään tuonne Koskuseen katselemaan heidän uutta paikkaansa. Kiitoksia Heidille tekniikassa ja ennen kaikkea kiitos kaikki osallistujat, jotka on tänään nyt ollut kuuntelemassa ja katselemassa ja tsemppaamassa meitä selviämään tänne yhden perukoille. Ja ei liene mikään ihme, että nyt voi lähteä hyvällä mielellä kotia päin, joten laitetaan sieltä viimeinen biisi soimaan ja ukot lähtee tutumaan. Kyllä. Paljon kiitoksia ja mä rakastan teitä kaikkia.